Niin määrittele mulle naisellisuus. Based. Naisellisuus. Se on ominaisuuksia, joita nainen yhteiskunnassa se on ominaisuuksia, mitä nainen osoittaa, tekee. Kehäpäätelmä, Jerry Lifts. Tämä on kehäpäätelmä, Jerry Lifts. Olennot ei muutu. Ne sanat ei muutu. Kameli on kameli. Koira on koira. Nainen on nainen. No, koira on eläinlaji. Kyllä. Mutta ihminen on eläinlaji. Nyt jos sä puhut samoista, niin se on kameli, koira ja ihminen. Ei sukupuolet. Nainen on, no käytännössä ei, mutta... Jero ottaa ällää tällä hetkellä kovaa vauhtia. Kuinka monta kertaa Jero on joutunut ottaa takapakkiin sen, kun Pavel on sanonut jotain? Ne on olemassa, vaikka me ei tiedetty. Samalla tavalla kuin Mount Everest oli olemassa, vaikka sitä ei löydetty. Se on tähän keskusteluun irrelevantti, koska ei. Ei. Tämä on mitä Jerry tekee, vitun pelkuri. Joka kerta, kun tulee esimerkki, mikä on sille vaikea, niin sanoo, se on irrelevantti. Niin kuin, tämä on 100%, vaan ja ainoastaan cope. Niin kuin, tämä on 100% relevantti esimerkki. Sukupuoli-identiteetti oli olemassa ennen kuin meillä oli käsitettä sukupuoli-identiteetistä. Transihmisiä oli ennen, kun meillä oli käsitystä transsukupuolisuudesta. Mies ja nainen oli olemassa jo ennen, kuin meillä oli käsitettä miehestä ja naisesta. Ihminen oli jo ennen, kuin meillä oli käsitettä ihmisestä. Mount Everest oli olemassa jo ennen, kuin meillä oli käsitettä Mount Everestistä. Tämä on 100% relevantti verrokki ja esimerkki. Tästä ei voi vetää mitään muuta, kuin että tämä on relevantti esimerkki. Ja Jerry on silleen, että tämä ei liity asiaan millään tapaa. Joko Jerry on pelkuri, tai sitten se on taas tyhmä, se ei ymmärrä millään tapaa. Me tulemme olemaan eri mieltä. No, mä kysyn vielä sen. Mä en jaksa kysyä sitä, mikä on nainen. Sen takia, koska sä otit nyt revanssissa, otit selkäsaunan, Jerry. Sen takia sä et jaksa kysellä. Se on hyvä, että Jerry on kanssa, että mä en jaksa kysellä. Niin kuin se on se, mitä sanoo silloin, kun se saa liian vaikeita vastuksia. Ja sen ulkopuolella se on silleen, mua turhauttaa, kun mä en saa vastausta. Niin kuin ymmärretään, että Jerry on se ihminen, joka ilman mitään provoomista hankkii keskustelukumppaneita aiheelle, mikä on nainen. Ja nyt se on silleen, mä en jaksa kysellä. Silleenkin, shut the fuck up. onks tääkin, kun ihmiset on, kuten Pavel, vähän selvästi terottanut retoriikkaansa, onks tääkin Jerryn etsitään vastaus, mikä on nainen, jotain, minkä se lopettaa vähin näin, niin sen takia, koska se tajuu, että okei, nyt on ollut samana päivänä 2 kertaa, kun ollaan puhuttu aiheesta, se molemmilla kerralla on saanut selkäänsä. Tuleeko mulle ilmoitus Jerryltä sunnuntaina, tai kun mä kysyn sunnuntain Jerryltä, että Jerry, mitäs me jutellaan ensi viikolla, niin sanooks Jerry mulle, että joo, ei se jaksa enää käydä näitä keskusteluja, koska ne kiertää kehää. Onks tää se vastaus, minkä mä saan lopulta Jerryltä sit kuitenkin, että se tajuu, että itse asiassa mun ei kannatakaan, että mä en ollut valmis tähän. Lapset, niin, lapsien hämmennys. Lapsien hämmennys. Mä sanon tämän joka kerta, ja mä todennäköisesti tuun sanottani joka kerta. Mutta lapsien hämmennys on pysyvää, jatkuvaa, ja se helpottaa vasta sitten, kun on vanhempi. Se, että lapsi hämmentyy yhdestä asiasta lisää, ei tapa sitä. Jos tappaisi, niin kaikki lapset olisi kuollut. Koska mun mielestä on äärimmäisen tärkeää, että kun puhutaan naisista ja lapset puhuu edelleen, niin sitä varmaan kauan puhuu. En mä usko, että tämä oikeasti tulee muuttumaan missään kohtaa. Että se nainen on se aito nainen. Miksi se on niin tärkeetä? Nämä on pakko erotella. Miksi ne on pakko erotella? Ne toimii. Silleen kieli toimii? Ei, kieli ei toimi silleen, että ne on pakko erotella. Kieli toimii silleen, että se on mahdollisimman selkeetä, Jerry Lifts. Se on miten kieli toimii. Niin no, sano tuo lapsen, että se lapsi on hämmentynyt. Vihatko sä Jerry lapsia, kun sä olet, että lapset hämmentyy? Täysin eri asia. Nainen, joka on aito syntynyt nainen, ja nainen, joka nainen, transnainen, joka on silvottu. Ei transnaiset tarvi olla silvottu. Se on niin kuin ensinnäkin,
onks mä silvottu, kun multa on leikattu sappirakko? No ei, multa tehti leikkaus. Mä oon silvottu sen takia, koska mä viiltelin back in the days. Se on enemmän sitä silpomista. Niin se, että joku menee kirurgiseen toimenpiteeseen, se tarkoittaa, että se on silvottu. Kelatkaa lapsi, joita leikataan kitarisat. Vittu, mun lapsi silvottiin tänään. Niin kun Jerry ajattelee sitä transihmistä dikkiheilua, koska se on ainoa, mitä nää ajattelee. Ei nää kykene olla ajattelematta mitään muuta kuin transnaisia, joilla on kulli. Se on mitä nää ajattelee aina. Niin kun nää on niitä ihmisiä, jotka miettii sitä jatkuvasti. Me tämmöset normaalimmat ihmiset ollaan silleen, joo, ihan sama. Ja nää on silleen, mut silloin kulli. Niitä ainoita. No aina nää jostain sitten ylpeät heterot, jotka on semmosia. Häntä pahoinpidellään jotenkin tai seksuaalisesti ahdiskellaan. Niin kyllä, joo. Mä olisin heti yhteydessä sen. Okei. Okay. Ja se johtuu siitä, että sä oot transfoobikko. Jälleen kerran. Niin kun, mulla on aivan se sama, istuuks mun vieressä joku, jolla on lerssi vai pillo. Niin kuin, jos kaikki on alasti, niin mä en oikeastaan välitä siitä, että kuka siellä on alasti. No, mutta entä jos on sun tytär? Sitten mä kysyn tyttärän, että tekikö sulla jotain pahaa. No ei, mutta se lerssi heiluu kyllä aika paljon. Sitten mä oon sellainen, niin, no, jotkut heiluu enemmän kuin toiset. Että selviit sä asian kanssa. Tässä tullaan siihen. Tässä tullaan tähän niin kuin itsestään selvään transfoobiseen lähtökohtaan. Jerry ajattelee, että pelkästään kullin olemassaolo on ahdistettu. Niin kuin Jerry ajattelee. Jerrylle on itsestään selvää, että miehet ahdistaa naisia. Okei, okay. Se on Jerrylle itsestään selvää. Mikä tuntuu villiltä ottaen huomioon, että Jerry suuttuu mieskarhukeskustelusta. Mutta Jerrylle on itsestään selvää, että miehet on naisten mielestä ahdistavia. Mutta Jerry käsittää sen niin, että se riittää pelkästään, että on kulli, niin se on ahdistavaa. Jos nainen näkee transnaisen pukkarissa ja näkee, että sillä on kulli, mikä on aika harvinaista. Ihan vaan sen takia, että transihmiset tuppaa kärsimään semmoisesta asiasta kuin sukupuolidysforia ja piilottamaan näitä piirteitä itsessään aika paljon, jotka aiheuttaa heille sukupuolidysforiaa. Kuten esimerkiksi transnaisella todennäköisesti se kulli. Todennäköisesti transnainen naisten pukkarissa piilottaa sen, että sillä on kulli, mutta ajatellaan tilanne, jossa tätä ei tapahtuisi. Jos nainen katsoo identtistä versiota itsestään, ainoa ero on, että se on pikkusen pidempi, ehkä pikkusen hoikempi, ja silloin roikkuu lerssi. Kattooko se nainen sitä transnaista on silleen, tässä tuli muuten tosi ahistavaa, koska silloin kulli? Todennäköisesti ei. Todennäköisesti se nainen kattoo, sitä on silleen, okei, tää on transnainen. Ja sit se ei pelkää sitä, koska se tietää, että se on transnainen. Tässä me tullaan siihen, että naiset pelkää miehiä, naiset ei pelkää transnaisia. Okei. Okay. Mainitsen vielä, ettei jonkun tarvitse tulla itkemään siitä. No, mut joku saattaa ahdistua. No, sit ihan sama. Niin joku ahdistuu siitä, että jollain naisella on kulli, niin okei, ihan sama. Okei. Siinä hän ahdistuu. Kuten mä sanoin, mä saatan ahdistua siitä, että joku mies on tosi iso ja karvanen. Se saattaa ahdistaa mua. Jos se ahdistaa mua, niin mä en mene julkiseen pukuhuoneeseen. Kiitos Veera. Mulla auton varaus pitää jossain vaiheessa. Ja kiitos kaikki muut myös, kaikki jotka on laittanut. Kaikki väärässä, sori vaan rakkautta kaikilla. Alisa, rakkautta myös sulle. Opper pistää kaikki levyksi nimenomaan verbaalisesti. Vastaa, mikä on nainen pellenaama. Mä voin vastata, Jerry tulee varmaan kohta. Hän kysyy multa 20 kerran. Jellybits. Pieni hetki, mä katson mun akkutilannetta. 20 kerran. Terve. Morjes, morjes. Terve.
Hilda. Jätkä se on alasti, laita housti. Hilda. Jätkä se on alasti, laita housti jalkaa. Olen, mä oon aina alasti. Housti jalkaa. Olen, mä oon aina alasti. Ootteko se, mikä tämä lagiminen tapahtuu jotenkin täydellisesti tänään? Niin kuin, mä... Monesti TikTokin, TikTok-livejen tämä lagiminen on vitu ärsyttä, mutta voi vitun hyvä, niin kuin parhaita juttuja toistaa. Oho, se oli uuni. Niin, joo, siis sä varmaan puhuit tästä, kun se Susifaja teki sun sen. Joku fitness-tyyppi. Joo, se oli varmaan hän. Se mä katsoin sitä myöhemmin, niin mehän puhuttiin siinä eri asioissa. Sä puhuit siitä, että proteiinin liikasaanti. Mut mä en sitä ihan hiffannut, että mistä se tuli, koska mä katsoin sen edeltävän pätkän siitä, niin mä en missään kohtaa puhunut siitä. Että oliko se vaan vahinko, että se lähti siihen. Voi olla. Koska mähän seuraavassa lauseessa korjaan sen, että ei se ole mistä liikasyönnistä, vaan että kun sä korvaat osan niistä muista makroista. Kyllä, kyllä. Siis korvaaminenhän sen on niin kuin pakko olla. Mutta mä rehellisesti, niin kun, koska livet on niin pitkiä, että mä yleensä meidän keskustelut käsittelee aina jotain 15 minuuttia eri aihetta, mutta mä en yleensä rehellisesti, mä en ole vieläkään katsonut sitä, mikä on nainen klippiä, koska mä oon sellainen, että mä en jaksa. Näin Jerryn taas viime viikon torstaina livenä ihan saatanan ujo poika. No, Jerry on semmoinen ujo. Kyllä niin kuin ne, jotka sanoo olevansa vähiten ujoja, on eniten ujoja. Kattokin. Esimerkiksi mä oon ihan vitun ujo, ei, mä en oo ujo yhtään. Onko se liveistä? Koska mun tekeminen aina korjata niitä. Ollaanko me katsottu Esteri Jerry väittely parat 2, jos ei, niin ollaanko katsomassa ihan vaan, että tiedän, katsoinko sen omalla äälläni vai ei. Mikä vitun väittely part 2? Jos sä meinaat sitä yhtä väittelyä, joka me katsottiin kahdessa osassa, niin kyllä ollaan katsottu. Me kulutettiin sen lopulta yhteensä 6 tuntia. Mutta se on hyvä. On totta. Kyllähän te teitte silloin joskus mustakin. Mun mielestä se kuuluu asiaa ja mitään hauskemman... Hei, Pupu. Joku skaadon hirveän täältä. Kyllä. Jatkuvasti. Mä en pysty olla ajattelematta mitään muuta. Se on mitä mä ajattelen viimeisenä, kun mä käyn nukkumaan, että Jerry on pornstash. Mä en kykene ajattelemaan muuta. Me katsoin Jerryn kanavalta, siellä on part 2, ei kun se on se sama väittely, se on vaan part 2, koska se on, mikä on nainen väittely part 2, koska part 1 oli Pavel, se on se sama väittely, F13 Coastal Pornstachios. Kooda löytää, niin se parempi. Oliko vielä jotain? Nätti hymy oli, ei muuta vissiin. Mut. Siis mä sanon vaan, että se, että sen tuot mun lemppari Ollin Pupu. Pitää edustaa sitä keskustelua. Esimerkiksi se, mitä mä tein susta, että sä et usko evoluutioon. Mm. Minun mielestä sä et ole ikinä sanonut, että tämä klippi ei pidä paikkaansa, koska ei, uskon evoluutioon. Ei, mutta mä olisin voinut siinäkin rupea, että mä en nyt tarkoita sitä, että mä en missään nimessä usko. Mulla olisi pitänyt paremmin selittää, mä selitin siinä livessä sen myöhemmin sitten. Mutta se on ihan fine ottaa, koska siinä on yksi, se on minä. Et sä selittänyt sitä ikinä yhtään sen paremmin. Niin kun Jerry, sit kun jutellaan ensi viikolla, voit selittää mulle ummet ja lammet siitä, että minkä takia evoluutio pidä paikkaansa. Itse siinä puhumassa. Että jos joku haluaa tietää enemmän, niin kysyy. Mutta totta kai siitä voi olla väärin ymmärrys. Siellä on vissiinkin 2 erillistä Esterin väittelyä, ei kun ei olekaan. Get a grip. Niin kun me katsottiin Jerryn ja Esterin, mikä nainen väittely Esterin kanavalta. Se on nyt se, mitä te sekoitatte. Me katsottiin se Esteriltä. Ester latasi sen ekana. Niin me katsottiin se sieltä. Siin, mutta mun mielestä se on katsoja vastuu myös, koska et sä tiedä koko konteksti. Ei se mun mielestä se on vain klippailla. Kunhan sä et lisää antaa mennä. En mä. Musta on ihan fine klippailla itse asiassa. Mun täytyy tähän väliin näyttää. Mua klippaillaan. Mulla on yksi semmonen, joka seuraa mua, joka klippailee mua aktiivisen epäaktiivisesti. Se klippaa aina, kun tulee jotain hyvää klipattavaa. Ja niinku, mä en oo ihan varma. Musta tuntuu, että se aina välillä muokkaa kans niitä. Silleen, että ne ei oo ihan vaan perusklippejä, tiedättekö te? Mä en oo varma. Mä en muista, mikä se toinen oli. Mä oon vähän semmonen...
Kattokaa tää. Tää on sitä todellista klippailua. Mä oon vähän semmonen ihminen, joka kannattaa kiusaamista, tiedättekö? Se on vähän semmonen niin kuin mun oma moral conundrum, että niin kuin mulla ei ole mitään kiusaamista vastaan. Se on vähän semmonen niin kuin it is what it is. Mä oon vähän semmonen ihminen, joka kannattaa kiusaamista. Ei muuta, jatketaan. Mä en todennäköisesti niitä katso, mutta mä katson niitä, jotka sit on tehty niistä eteenpäin. Mutta niin, mitä sä tulit tänne? Mä tulin vaan ton selittämään, että mä myönnän ja hyväksyn sen. Olli, jos mä kirjoitan sen skipitarinan susta, Jerrystä ja chattiläisistä, niin vain sinä saat päättää. Haluatko olla tarinan hyvis vai pahis? Mä haluan olla anti-hero. Mä en halua olla niinku vaan yksinkertainen paholainen, tiedättekö te, niinku saatana. Mä haluan olla se, joka on pahan tekijä, mutta mulla on motiivit mun pahan tekoon. Tiedättekö te vähän niinku saatanan ja Thanosin välinen ero, että toinen vaan tekee pahaa, koska se on paha, ja toinen tekee pahaa, koska sä ajattelet, että se on hyvä, tiedättekö te? Me puhuttiin eri asioista, että se ei ollut tarkoitus. Oletko vihdoin löytänyt ihmisen, jonka määritelmään naisesta sinä hyväksyt? Ei siis kysy uudelleen, että oletko löytänyt ihmisen, joka on antanut mun määritelmän? Ei. Koska mä oon antanut sulle määritelmän, mutta sä et hyväksy sitä määritelmää. Me ei lähetä täällä nyt. Mutta sä annoit biologisen määritelmän ja me ollaan molemmat siinä samaa mieltä. Se on nyt aivan selvä. Se on se, mistä me olemme. Oletteko se, kun Jerrille kysyttiin biologisesta määritelmästä, se juoksi pakoon? Se tapahtui pari tuntia ennen tätä yhteen törmäämistä. Musta tuntuu, että Jerryn oli pakko tulla Pavelin kanssa juttelemaan, koska sai niin pahasti selkää Villiltä Telijakselta. Sä ajattelet, että Pavel on nyt se niin kuin... Jerry joi muutaman bissen masentuneena tässä välissä. Ja sit oli silleen, vittu, pakko päästä flexaa, koska Elias saatu mulle selkää. Niin sit se tuli tänne ja oli silleen, okei Pavel, voinko mä käyttää sua nyrkkeilysäkkinä? Se on mun teoria. Samaa mieltä biologisesta määritelmästä, mutta sit toi se sosiologinen, niin siitä mä en oo saanut. Ja siihen mä haen niin sitä, mitä se on. Ota, nala, älä mene sinne. Nala, lopeta. Siis... Tämä on kuin, niin kuin, mä voisin puhua tässä niin kuin seinän kanssa, mä päästäisiin yhtä pitkälle tästä, mutta mä olen, niin. Mut miksi? Miksei tämä ole yksinkertainen asia? Miksi meidän tulee seinä vastaan? No, se on yksinkertainen asia, se on tosi yksinkertainen asia, mä en ymmärrä mikä siinä ei niin kuin ole helppo ymmärtää. No se sana, nainen, on vaikea. Mä en saa siihen määritellä. Se sana merkitsee, niin kuin me sanottiin, se merkitsee jopa mulle ja sulle eri asia, niin eikö se ole aika niin kuin helppo ymmärtää, että okei, tämä on asia, mikä muuttuu ja asia... Milloin Elias versus Olli Berg, koska vaan Elias, milloin tapellaan? Voidaan ottaa Eliaksen kanssa semmoinen velivoiman kannattama mutapaini. Missä riippuen kontekstista, koska sinä olet, voiko sanoa uskovainen, onko se oikea sana? Joo. Meillä on eri ajatus sukupuolistakin se, että minä en esimerkiksi näe Aatamia ja Eevaa sukupuoli niiden kautta. Mä en tiedä, mitä sä ajattelet, mutta se on niin kuin myös lähtökohta, että minä, niin kuin tärkeintä niin kuin tässä, mikä on paras niin kuin apu näille ihmisille, jotka on trans, ja se paras apu on sukupuolen korjaus siinä tilanteessa, jos sekä hän... että hänen tuki, eli niin kuin lääkärit ja mitä kaikkea siinä ympärillä tarvitaan, on sitä mieltä, että se on, niin kuin, se on sen hetki ja se on sen aika. Base. Minä en puhu siitä, että... Niin kuin... Pavel on ottanut uuden vaihteen tähän keskusteluun. Tämä on niin sanotusti fiksumpi tapa lähteä käymään keskusteluun sukupuolen määrittelystä. Minä ja siinä... etenkin niin kuin transsukupuolisuuden määrittelystä se, että me voidaan ajatella tälle Jerryn tavoin, että se on pelottava mörkö, josta ei pitäisi edes puhua. Ne on hulluja ja YMS, mutta tosiasiaan, jos transsukupuoliset on hulluja, niin oot sä Jerrystä mieltä, että hulluja ei pitäisi auttaa parhaalla mahdollisella tavalla. Niin kuin itse tunnen myötätuntoa hullujakin kohtaan. Mä oon silleen, että mä en haluaisi, että sillä on paha olla, vaan se takia, että se on hullu. Ja jos tämän yksittäisen hullun
vointiin helpottaa joku tietty hoito, niin sitten kannattaa sitä hoitoa. Tässä tapauksessa tämä hullu on transsukupuolinen, ja sukupuolikorjaushoidot parantaa sen elämänlaatua. Näin ollen mä kannatan sitä. Tämä on enemmän niin kuin nyt keskustelu transsukupuolisuuden oikeuttamisesta, että onko se oikea asia. Ja niin kuin, jos meillä on spesifi hoito, joka tehoo vaan siihen, eikä mihinkään muuhun, niin me voidaan todeta, varmaan niin kuin aika kliinisestikin voidaan todeta, että se on vähintäänkin todellinen ilmentymä. Ei ole trans. Näin simppeli se on. Minä ja sinä ei tule korjaamaan meidän sukupuolisuutta. Transsukupuolisen määrittelystä puhutaan muuten sinne Kaltialan podijaksossa. Milloin katsotaan se? Mä arvasin, että sä muistutat mua siitä tänään, koska mä muistan, että mä sanoin viikko sitten, että katsotaan se viikon päästä ja me ei katsota sitä vieläkään. Me katsotaan se sitten, kun meillä on vähemmän juiceja juttuja, koska niinku puheenaihepodcast on kuiva ja siinä kestää tosi pitkää kattoa, niin tuttuu sekin kestää mitä 3 tuntia. Sitten kun meillä on semmoinen päivä, että ei ole herkullisempaa tarjolla, niin sitten me katsotaan se. On niin, niin pitkää, kun meillä on jatkuvia väittelyitä, niin me käydään jatkuvia väittelyitä läpi. En osaa antaa, niin kuin, mä voisin kuvitella, että ensi viikolla olisi aikaa, mutta niin kuin mä oon ennenkin kuvitellut väärin, kuten vaikka viikko sitten. Mulla on buffet jäätelö. Jos on jotain muuta kuin vaniljaa, niin mä estän sut. Joo, sano vaan. Sano vaan. Sä voit, saa keskeyttää tässä vaiheessa, mä jappaan. Siis ongelmahan tulee siinä kohtaa, että nyt mulla on tässä ajatus, mutta odota. Ongelmahan tulee siinä kohtaa, että kun on transnainen ja hän saa apua siihen, hän saa siihen tiettyjä hoitoja, niin hän ei ole nainen, jos hän on mies. Hän on jotain, hän on transnainen. Okei, niin kuin Jerry, niin kuin tässä nyt, niin kuin nyt Pavel pystyy nyt niin kuin peruuttamaan vaan suoraan siihen, että se on tehnyt nyt hyvän taustatyön tällä kertaa tähän niin kuin Tämä tausta-argumentti on nyt vahva. Se on se, että transsukupuolinen kaipaa spesifiä hoitoa, se on transsukupuolinen ihminen. Se on niin kuin, mihin Pavel on nyt tällä kertaa niin kuin painottanut sen argumentin. Ja Jerro on silleen, no mut, siis kun jos sä olet mies, niin sä et voi olla nainen. Mikä niin kuin on silleen, että Jerro, sä oot nyt vaan niin kuin älyllisesti jäljessä tässä keskustelussa. Niin kuin Pavel voisi tässä kohtaa missä tahansa nimenomaan pakittaa siihen omaan argumenttiinsa ja niin kuin saada vaan Jerryn jatkaa tätä. Koska niin kuin tosiasia tuntuu nyt olevan se, että Jerry ei oikein kykene mihinkään muuhun kuin tähän, koska niin kuin me nähtiin, se pakeni Eliastakin. Nainen. Sen mä hyväksyn, mutta ei hän voi olla nainen, koska me tiedetään, mikä on nainen. Ja se hän ei ole sitä. Ellei sitten sä pysty määrittämään siinä kohtaa sitä naista, että se on jokin eri. Tai siinä kohtaa sitä määritelmää ei enää tule. Joo, mutta tässä tullaan ehkä siihen, että jälleen kerran, Jerry, niin kuin tässä kaikki nyt on jonossa sulle sanonut, sun määritelmä naisesta on vitun tyhmä eikä kestä päivänvaloa. Että se on totta, jos naisen määritelmä on jotain erilaista, niin silloin transnainen on nainen, ja se on totta. Sen takia määritelmä naisesta on jotain muuta kuin X-kromosomi. Eikö nainen ole XX? En muista, en välitä. Naiskromosomi. Se on se, miksi mä kutsun sitä naiskromosomi. Kohtu, tissit, pillu, pitkät hiukset, ei karvoi kainalois. Niin pitkään kuin se on sun vastaus, mikä on nainen, niin mä totean, että jep, se ei riitä. Se ei ole pätevä määritelmä. Ja näin ollen transnainen voi olla myös nainen. Ellei sä todista, että tää sun määritelmä on paikkansa pitävää korrekti. Aivan, eli sä tavallaan haluat pitää tämän sanan, niin kun, että se on sinulle tosi tärkeää, että se on vain biologinen nainen. Joo, kyllä, käytännössä näin. Joo, siis se voi olla sinulle tärkeää, mutta minä olen eri mieltä ja me olemme... Okei, Högman sanoi nyt jotain, mikä pitää niin vahvasti paikkansa, mun täytyy kiinnittää se. Ketään ei kiinnosta mitkään kromosomit, kunnes on kyse transihmisistä. Se on seuraava kiinnitetty viesti, koska niin kuin se on 100% totta. Kysyt keskivertoihmiseltä, mitä kromosomit on, niin ei ne tiedä. En mäkään tiedä. Yhteiskunta on selkeästi menossa myös siihen suuntaan, että ihmiset ymmärtää. Ei olla. Siis valtaosa on mieltä, että nainen on nainen ja mies on mies.
Niin, no nainen on nainen ja mies on mies. Minä kyllä on sama asia. Se vaan merkitsee meille eri asiaa. Nainen on nainen. Fair enough. Nainen on nainen. Kyllä, nainen on naara. Se on se, mitä Esterkin sanoi. Kyllä, juuri näin. Naaras on sitten eri sana. Siksi se on eri sana, Jerry. Se on naaras ja on nainen. Ne on eri sanoja. Niin on, mutta se oli mun määritelmä sen naisen. Se on se ytimekkäin pieni määritelmä. Ainoa. No mikä sun oli? Siis pitääkö mun sanoa 30. kerta? Joo, kato, nyt semmoinen yksinkertainen. Oota. Muistatko sä, mitä mä sanoin viimeksi, jotta mä vähän niin kuin testaan sun muistia? Vähän niin kuin palapeli Rossossa. En. Okei. Okei, mä laitan sulle sopimuksen semmoisen, ettei, anteeksi, ei sopi, mä laitan sulle posti. Tää on se Pavel, mitä mä tykkään katsoa. Tää ei mikään turhan nöyrä. Tää on se, mitä mä tykkään katsoa. Pavel handlaa oikeesti passiivis-aggressiivisuuden niin hyvin. Niin kuin tämmönen Pavelin kyky ylen katsoa ja silti vaikuttaa siltä, että se on mukava ihminen, on ihan toista luokkaa. Niin kuin Pavelil on se kyky olla vittumainen ja silti sitä kattoo silleen, että Pavel on kiva, eikä ne, että Pavel on vittumainen. Fyysisen, niin kuin mä tulostan sen sulle, sopii. Jere, nyt pitäisi kysyä, onko nainen vielä vaihdevuosien jälkeen nainen, kun sukusuolet loppuu. Mä oon kysynyt siltä ja se vastaus oli, että kyllä, ja mä vastasin siihen, että miten se voi olla. Sitten se vaan sanoi, että koska se on. Tämä on kaikki juttu. Te ette pysty ehdottamaan tällaista yleispätevää esimerkkiä siitä, että Jerryn logiikka ei kestä päivänvaloa, sellaista, mitä Jerryltä ei olisi jo kysytty. Myöskään sellaista, mitä mä en olisi todennäköisesti jo kysynyt. Mä en anna sun mun numerosi. Eikö mun numerosi sun asemi? Jerry, mä en pyydä sua treffeillä. Mä en pyydä. Iida sanoi, mä kiinnostaa kromosomit, mun lempiasioita, mutta toisten SP-kromosomit ei hirveän kiinnosta. Voit sä Iida kertoa meille niin kuin silleen kansakielisesti, mitä kromosomit on? No sua treffeillä ei hätää. Ei mene jono. Siis... anna se yksinkertainen määritelmä sen. Onko se ollut oikeasti kännissä? Mä epäät, että sä oot antanut sen varmaan 3 kertaa, ja sen jälkeen sä oot sanonut vaan, että mä oon antanut sen sun. Sen ei. Sä oot tehnyt 30 kertaa. Mä joka kerta olen toistanut sen. Mä oon ollut 3 livessä. Ei. Yksi kerta vielä, että mä saan sen. Mä oon hidas. Anna. Mä en ole sinun koirasi. No, jos sä sanot mulle, että hae, mä en hae. Mä oon sanonut, jos tää... Ei kulta. Kiitos. Minttu toi mun limun tänne. Kiitos pupu. Se tuijottaa mua niinku mä olisin kasa paskaa. Kyllä. Kyllä. Sä tietäisit sen, jos sä olisit käynyt kattoo. Miksi tää tii... Sun kylsi vielä ajoin sun kanssa, että sä vittu hukkaa sitä. Miksi tää tii hyökkää tolleen? Me puhuttiin jostain, mikä mä tein sulle semmosena kivana juttuna ja mä vaan mainitsin vaan, että sä olisit voinut vaan kattoo ja sit sä oot kiusaa mua. Ylpeä itestä. Jatketaan videot. Se minkä takia mä katon näitä videoita on, koska Minttu kiusaamaan ja mä saan näistä hyvää mieltä. Se on se minkä takia mä haluan katsoa näitä. Tässä joku kysyy multa. Mä voin hänelle selittää ja se on tehokka. Olli, tossa on vastaus kromosomeista missä. Ihmisellä on joka solussa 46 kromosomia, niissä on kaikki perintötekijät eli DNA. Toi selitä mulle mitä kromosomit on kuitenkaan. Joo, mä tiedän, että niissä on DNA, mutta niin kuin seuraava kysymys, okei, voitko selittää, mikä vittu on DNA? Mä tiedän, että perintötekijät, niiden mukaan meistä tulee semmosia, mitä meistä tulee. Ja me ollaan peritty ne meidän vanhemmilta, jotka on perinnyt ne 10 000 vuosien päästä joltain vitun apinoilta. Mä tiedän sen, mutta mä edelleenkään ymmärrä, mitä ne on ja mitä ne tekee. Hamsterina sanoi, nämä kaksi olisi kyllä aika couple goals. Niin kuin porukka puhuu niin paljon siitä Jerry ja Ester, mutta niin kuin come on Jerry ja Pavel, eikö muka? Ettekö muka katsoa semmoista erottista draamakomediaa, missä olisi Pavel ja Jerry? Minä ainakin katsoisin. Kampaan. Mun on helpompi puhua täällä chatissa, jos joku ei ole kuullut sitä,
koska sä olet kuullut sen, sä et hyväksy, koska mun määritelmä sisältää sukupuoli-identiteetin. Ja sukupuoli-identiteetti nojautuu biologiseen, millaisen me nähdään nainen. Ja sä et suostu hyväksymään tota. Eli kun joku identifioituu naiseksi, ja mä kysyn sulta tarkoituksenmukaisesti siinä kohtaa, että miksi hän identifioituu, niin mikä se nainen on? Ja se, sä sanot silloin, että... Niin, sano. Hän identifioituu siihen sukupuoleen, jona me nähdään, joka nojaa vahvasti biologisiin sekä myös kulttuurisiin käsityksiin. Based! Se oli vastauksena ihan seiska miikka. Mä en ole vihanen tästä, Pavel. Se oli ihan ok. Se on se sukupuoli. Nainen on muutakin kuin se, mitä sulta löytyy hameen alta. Mutta kun sä käytit siinä sitä, että nojaa vahvasti biologisiin, niin sehän nojaa vahvasti biologisiin todellakin. No en mä nyt tiedä, nojaako oikeasti. Niin sen takia mä sanoinkin, että seiska miikka. Yleensä kun mä sanon seiska miikka, se voi tarkoittaa mitä tahansa nelosen ja kympin väliltä. Mutta niinku, tää oli oikeasti tämmöinen niinku tyydyttävä vastaus, mutta niinku tässä ongelma on just se, että annetaan silti liikaa painoarvoa biologisille piirteille, koska tosiasiaan ei, kun ne nojaa sosiaalisiin piirteisiin, mitkä on naisten sosiaalisia piirteitä meidän sosiaalisessa yhteiskunnassa. Ei niinku naisellisuutta ei ole se, että on isot tissit esimerkiksi. Koska kaikilla naisilla on tissit, ja ne on ihan yhtä naisia riippumatta siitä, minkä kokoiset tissit niillä on. Tiedättekö te? Niin kuin naisen roolille on mitään tekemistä biologian kanssa muussa kuin siinä, että naisella on kolo, jonne menee ei-kolo. Mikä se on? Uloke. Se on niin kuin semmoinen ainoa merkittävä biologinen, ja niin kuin semmoiset yleiset... kokoon ja voimaan liittyvät jutut, mutta niin kuin jälleen kerran meillä voi olla tosi naisellinen nainen, joka on 185 pitkä ja harteikas. Voidaan silti ajatella, että se on tosi naisellinen, vaikka se olisi vahva kuin vittu pieni kylä. Tiedättekö te? Mä muistan, että mä painotan myös sen ja myös biologiseen käsitykseen niin kuin siihen, että joo, kun mä kysyn sulta livessä, Jerry, määrittele naisen. Jope sanoo, te vassarit. Olette sairaita otuksia. Osa meistä on, ehdottomasti. Osa meistä on vähemmän sairaita. Naisellisuus. Niin määrittele mulle naisellisuus. Based. Naisellisuus. Se on ominaisuuksia, joita nainen yhteiskunnassa se on ominaisuuksia, mitä nainen osoittaa, tekee. Kehäpäätelmä, Jerry Lifts. Tämä on kehäpäätelmä, Jerry Lifts. Ilmaisee yhteiskunnassa. Okei, eli niin kuin miehet eivät voi olla naisellisia. Voi, toki voi olla. Mutta sitten toi sun määritelmä pitää laittaa kyllä uusiksi. Miksi? Based. Koska sä sanoit, että on ominaisuuksia, mitä nainen ilmentää, niin jos miehetkin voi tehdä sitä. Okei, lisätään sinne sitten tyypillisesti. Okei, eli millainen nainen on tyypillisesti? Eli mikä on nainen? Nainen on tyypillisesti jotain, minkä jälleen kerran myös transnainen sopii niihin tyypillisiin piirteisiin, koska tyypillisesti, jos on nainen, niin on pillu, mikä tarkoittaa sitä, että ei ole välttämättä pakko olla pillu. No tyypillisesti ei ole kyllä. Sitten kun sä lisät sinne tyypillisesti, niin sit se on aika huono määritelmä. Miksi? No koska se on aika vague. Tyypillisesti. Okei, mitä ne on? No, tällä hetkellä esimerkiksi niin voi olla meikkaaminen, voi olla hiustenlaitto, voi olla mekkojen pitäminen, voi olla tietynlainen puhetyyli, kävelytyyli. Siellä on paljon asioita, mitkä voidaan pitää naisellisena. Ja mies voi myös osoittaa niitä, koska niitä pystyy osoittamaan. Mäkin pystyisin osoittamaan naisellisia piirteitä. Mm-hmm. Olli, mikä on biologinen sukupuolen määritelmä? No, biologisia sukupuolen määritelmiä on niin paljon kuin on jerrylifsejä. Joku sanoisi, että nainen on lyhyt ja heikko. Joku sanoisi, että nainen on nätti ja karvattu. Joku sanoisi, että naisella on naisen lisääntymisvehkeet. Joku sanoisi, että naisella on naisen sukusolut YMS. Riippuu keneltä kysyy. Kyllä. Kyllä. Ja nyt me päästään siihen, että naisellisia piirteitä voi olla siis myös miehillä. Onko näin? Kyllä. Okei. Okay. Upea.
Mun mielestä on upeaa olla vihreä. Tämä tarkoittaa niin kuin, tällä logiikalla, mä toivon, että Pavel menee sinne, mutta mä en tiedä, mutta niin kuin, tämä tarkoittaa, että myös naisella voi olla, miehellä voi olla naisellisia piirteitä, tarkoittaa, että miehellä voi olla naisellisia piirteitä. Yksi näistä miehekkäistä piirteistä on muun muassa kulli. Näin ollen tämä tarkoittaa sitä, että naisella voi myös olla kulli. Niin kuin tämän logiikan mukaan, kun mennään, niin me ollaan tilanteessa, missä nainen ei ole automaattisesti mies, vaikka silloin kulli, koska myös naisella voi olla miehekkäitä piirteitä. Samaa mieltä. Ja sitten mä kysyn sulta, että miksi... Samaa logiikkaa seuraten. Koska mä olen sitä mieltä, että ne on naisellisia juuri nyt sen takia, koska meidän yhteiskunta pitää niitä naisellisina. Kyllä. Niin mikä hamella ei ole sukupuolta? Ei. Eri maissa hame on myös miehillä. Eli sinun käsitys... Tässä kohta, miesten hame. Se on eri. Okei, eli naisellisuus on naisten hameita. Joo, naisten vaatteita kyllä oikeastaan. Se on kaikissa kulttuureissa, korjaa jos on väärässä, mutta mitä minä tiedän, on, että kun on miesten hameet, kun miehet käyttää hameita, ne on miesten hameita. Ja niissä on ero sen maan naisten hameisiin. Ei kaikissa kuitenkin. Ne on erilaiset vaatteet. Vaikka ne olisi miesten hameilta. Hyvä. Ja nyt me päästään taas samaan keskusteluun, missä me vain jumitetaan, että mä aina sanon sulle, että vaatemuoti muuttuu, ja sen sä tiedät, koska sä aina sanot, että sä oot muotialalla. Kyllä. Mm. Joo, ja sitten päästään siihen, että mä näytin sulle mun paidan ja kysyin, mikä se on, ja sanoit, että se on unisex. Eli ja se oli miesten paita. Eli vaatteilla ei ole sukupuolta. Joo, kyllä. Ei välttämättä niin. Ei välttämättä. Onko? Vaatteella ei ole sukupuolta. Mä oon semmoinen pilkunnussi, että mä oisin jäänyt jumiin. Sanot sä, Jero, että vaatteella on sukupuoli. Mikä on miesvaate? Perustele tässä miesvaate. Tässä sitten sä määrittelet hyvin sinun näkemyksen naisellisuudesta. Mm. Niin mitä jos joku nainen ei pidä näitä? Eikö hän ole enää naisellinen? Koska jos hän ei ole enää naisellinen, niin onko hän enää nainen? Mikä hän on? Siis anteeksi, kysy uudelleen. Jos nainen ei käyttäydy niin kuin sä sanoit, että naisellinen nainen käyttäytyy, mitä hän on? Ei se muuta sitä, mikä hän on. Okei. Mutta eihän välttämättä myöskään käyttäydy. Sanat toimii niin, että me ymmärretään yhdessä ne. Kun mä sanon Jep, Jerry, sen takia sä oot loukkaus kielitieteillä. Sen takia sä oot loukkaus. Sä yrität esittää, että kieli on vaan sitä, että meillä on tosiasioita ja sitten ei tosiasioita. Sä oot loukkaus kielitieteillä. Selinen, sä ymmärrät varmaan, mitä mä tarkoitan. Jos mä puhun kaverin kanssa tai vaikka meidän Lappi jonkun tuntemattoman kanssa sanoo, että siinä on muuten naisellinen kaveri, se ymmärtää heti, mitä tarkoitan. Mm-hmm. Tuuri piirtää, koska se kieli toimii niin. Mm-hmm. Mutta sä varmasti myös ymmärrät, että kieli myös muuttuu ajan saatossa. Jos sä sanot naisellinen... Mutta yhteiskunta pysyy perässä. Ei se ole silleen vaan, että mä menen sinne ja hänellä on hajukaan, että mistä puhuu enää. Koska suurin osa kuitenkin käyttää sitä sanaa tietyllä tavalla ja ymmärtää sen. Kun me kaikki, tämä on jotain, missä Jerry gaslightaa todennäköisesti myös itseään. Jerry luulee, että kun ihmiset sanoo nainen, niin Jerry luulee, että ne viittaa biologiseen naiseen, kun tosiasia on, että ne viittaa niiden kokemukseen siitä, mikä on nainen. Ja meidän kokemus siitä, mikä on nainen, on peräisin meidän omasta elämästä ja kokemuksista. Siitä, missä me ollaan kasvettu, missä me ollaan eletty, mikä on kulttuuri, mitä me ollaan kulutettu, mitä me ollaan opittu, mitä me ollaan opiskeltu. Meidän kokemus naisesta on peräisin sieltä, ei siitä, että me kaikki ollaan silleen, no silloin pillu, eikö mulla sitten samaa mieltä. Keskiverto ihminen, kun ajattelee naista, harvemmin on silleen, alkaa erikseen miettiä, että silloin pillu. Se on mitä 13 vet tekee, koska niillä on koko ajan pillu mielessä, koska se on semmoinen maaginen, vähän niin kuin Narnian vaatekaappi. Hirveästi houkuttaisi, mutta en ole ikin nähnyt. Ja silloin kun 30-vuotias puhuu pillusta samalla tavalla kuin 13-vuotias, niin yleensä voidaan ajatella, että hän on jäänyt kehityksen kelkasta jälkeen. Hyvä. Mutta no, nyt tässä kohtaa sä puhut hyvin paljon tällaisesta, mutta et olennoista. Olennot ei muutu. Ne sanat ei muutu. Kameli on kameli. Koira on koira. Nainen on nainen. Koira on eläinlaji, kyllä. Mutta ihminen on eläinlaji. Nyt jos sä puhut samoista, niin se on kameli, koira ja ihminen, ei sukupuolet. Nainen on, no käytännössä ei, mutta... Jero ottaa ällää tällä hetkellä kovaa vauhtia.
Kuinka monta kertaa Jero on joutunut ottaa takapakkiin sen, kun Pavel on sanonut jotain? Ei tämä asia, mikä muuttuu. Siis eihän se muutu mihinkään. Miksi se on muuttunut? Ei tämä asia muutu mihinkään. Miksi se on muuttunut? Sen takia, koska meillä on tarve paremmalle määritelmälle. Minkä takia Jerry XXXY-kromosomit on tullut ikinä missään kohtaa sukupuolta määrittämään? Sen takia, koska meillä on ollut tarve määritellä myös kromosomien kautta, koska me ollaan opittu 800-luvun puolessa välissä, että mitä kromosomit on ja mitä ne kuvastaa. Se on totta, että meillä täytyy olla tarve sille, mitä me käytetään kielessä. Meillä on tarve käsittele nainen, ja meillä on tarve käsittele nainen, joka kuvastaa sitä, mikä nainen todennäköisesti yhteiskunnan silmissä on, ja sille on mitään tekemistä hinkkien ja pillun kanssa. Mikä se nyt sitten on? Mikä se nainen on? Mikä nainen? Viinaherra. Moi chatti ja Olli. Moi viinaherra. Jokainen mukaan lukee Jerro on todennut, että jokainen kokee sanan aina eri tavalla. Missä tässä sitten riidellään? Tässä riidellään siitä, kun Jerro on idiootti. Ei, niin kuin, ei tässä ole muuta. Ei, niin kuin, Jerro on meemikamaa. Kelatkaa 20 vuoden päästä. Muistatteko se vielä sen Jerry-liftsin? Muistatteko se vielä sen Jerry-liftsin? Vittu, siellä oli meemi. Hei Ellen Avilasi. Joku niistä. Hei. Mitä jos joku transnainen sanoo, että olen lapsesta asti kokenut olevani nainen, tykkäsin aina pukeutua tyttöjen vaatteisiin ja niin edelleen. Eli onko se kokemus omasta naiseudesta se, että saa käyttää tyttöjen vaatteita ja tehdä tyttöjen juttuja? Mä en tiedä, mitä toi tarkoittaa. Mä nyt en ihan ymmärtänyt pointtia. Jerlo on todennäköisesti sama näkemys kuin mulla, eli se, että nainen on ihmisnaaras, mutta idioottihan on, kun ei ole kyennyt sanomaan sitä suoraan, en ala vääntää asiasta, sori. Jälleen kerran niitti, mä sanoin tämän sulle viime kerrallakin, että sun ei tarvi sanoa tätä joka kerta, kun me puhutaan tästä aiheesta. Me kaikki tiedetään, että sä pidät naista pillullisena ja tissikkäänä ihmisenä, joka synnyttää lapsia ja imettää niitä hoivaa. Me kaikki tiedetään se niitti. Sun ei tarvii sanoa sitä. Etenkin jätä sanomatta, jos sä et edes halua vääntää asiasta. Okei, niitti. Okei. Jälleen kerran mä sanon saman. Se muuttuu sen mukana. Ja Minttu jakaa Ollin synttärilahjaboksiin. Ei muuta kuin boksiin hiluja. Enemmän me ymmärretään ihmismielestä. Eli esimerkiksi ennen me ajateltiin, ja jotkut vieläkin ajattelevat, että ehkä mä en mene uskonnollisen puolelle, jotta tämä... Niitti sanoo, okei, Olli. Ei niin kuin niitti, ei millään pahalla. Mä rakastan sua samalla tavalla kuin mä rakastan kaikkia muitakin ihmisiä, mutta niin kuin... Mä tiedän, että sulla on tarve, mutta niin kuin mun mielestä mä sanoin viime kerrallakin, että mulla tulee sellainen fiilis, että sä yrität vakuutella itseä siitä, että sulla on syytä olla tota mieltä. Ja mä oon täällä nyt vapauttamassa sut jälleen kerran siitä vastuusta. Sun ei tarvi vakuutella minua, chattia eikä itseäsi. Sä saat olla mitä mieltä haluat. Meillä on mielipiteen vapaus. Niin kuin mä yritän tehdä sun elämästä nyt vähän helpompaa. Mä oon huomannut, että sä et halua vääntää. Tästä et jaksa vääntää. Ja täällä on 100 ihmistä paikalla, jotka on valmiita vääntää sun kanssa. Niin kuin tee itsellesi palvelus ja anna vaan olla. Sä saat aivan täysin vapaasti pitää naista ihmisnaaraana. Ei, niin kuin kukaan ei ole kieltämässä. Mutta jos sä nostat se erikseen esiin, niin todennäköisesti joku on silleen, okei, niitti, haluan keskustella tästä. Ei ole mitään tarvetta. Olli, onneksi olkoon, oot melkein vanha jo. Kohta se on kävelykeppiä, sinisiä pillereitä. Ensinnäkin numero 1, mä käytän jo kävelykeppiä. Numero 2, sinisiä pillereitä. Mä oon värisokeen, toi oli rasismi tai jotain sinne päin. Olli, ootko nähnyt sitä, kun Paavo Arhimäki kävelee punalipunkaan torilla ja käskee vastarintaan? En ole varma, koska mä oon värisokeen. Voi olla, että se on ollut myös sinimusta lippu.
Jatketaan. Pysytään näissä raameissa. Rakastatko sä Ollimaa niin kuin muita ihmisiä? Kyllä, Pinja. Jokaista chatissa. Ainoastaan Minttua mä rakastan enemmän. Okei? Okay. Meillä tulee jatkuvasti uutta tietoa vaikka, että miten toimii, että on kirjolla. Mikä on neurotyypillinen, mikä on neuroepätyypillinen? Onko nämä sulle tuttuja sanoja? Joo. Okei. Okay. Niin me... Paitsi jos Martta on paikalla, niin Martta on myös enemmän. Ei tiedetty näistä asioista. Ja me pidettiin näitä ihmisiä jotenkin, että ennen vanhaan väärin pidettiin, että ne olisi niin kuin sekaisin, tai että joku demoni olisi vallannut, että ne on noita, tai esimerkiksi Jenkeissä on just tehty dokkari, että koska eräs kirjolla oleva henkilö ei pystynyt näyttämään tunteita, kun hänen vauva kuoli, niin hänet todettiin syylliseksi sen takia. Okay. Samalla tavalla, kun meidän ymmärrys meidän mielestä kehittyy, niin samalla kehittyy myös ymmärrys meidän sukupuoli-identiteetistä. Minä ja sinä ollaan miehiä. Se on aika helppoa. Siinä ei ole paljon tarvitse miettiä. Mutta mitä sitten, kun joku ei... Itse asiassa joudun sanoa tähän väliin, että Jerryn täytyy miettiä, niin kuin, kuten me ollaan Jerrystä opittu, hän tarvii johtolankoja se, että se voi selvittää, onko se mies. Pavel ei tarvi. Pavel on todellinen mies. Se on vaan silleen, meikä on mies, mä tiedän sen. Jerro on silleen, no mulla on johtolankoja, kuten esimerkiksi se, että mulla kasvaa viikset, mutta on mulla myös muita johtolankoja. Mutta koska Jerry ei tiedä, mitkä sen kromosomit on, niin kuten hän itse sanoi, jälleen kerran mä lainaan Jerryä, mä en keksi tätä. Kuten Jerry itse sanoi, jos sillä olisi väärät kromosomit, niin se olisi nainen. Että et, niinku, Jerry ei ole varma miehuudestaan. Siinä, missä Pavel on, minä oon. Jerry ei ole varma. Todennäköisesti se on se, minkä takia Jerry haluaa käydä tätä keskustelua niin paljon. Niinku, ehkä tämä on sille jonkin sortin vertaistukea. Koe. Niin tässä, on, tässä tulee niinku kirkon arvot ja ihmismieli vastaan. Mutta kuten, että siis me ollaan miehiä biologisesti. Mm-hmm. Ja se sana on yhteiskunnassa, se on biologinen. Se on sana. Ei ole, Jerry. Se perustuu täysin biologiaan. Ei perustu, Jerry. Niin kuin ainoastaan, jos sä oot vitun idiootti, niin sä oot sitä mieltä, että mies on vaan ja ainoastaan biologinen määritelmä. Koska heti kun mä kysyn sut, okei, no entä mitä miehekäs tarkoittaa, tiiätsä? Eli niin kuin semmonen, jolla on paljon miehisiä piirteitä, niin yhtäkkiä me huomataan, että sieltä tulee sosiaalisia esimerkkejä, ei biologisia. Se, että voi tulla biologisia, jos pitää partaa miehekkäänä. Mutta niin kuin, jos me sitten taas mennäänkin rapakon toiselle puolelle ja ollaan silleen, mikä on miehekästä, niin todennäköisesti joku japanilainen sanoo jotain muuta kuin parta. Ja se nainen. Me ollaan uros ja naaras. Ja kun me puhutaan yleisesti tuolla, niin se on perustuu biologiaan. Mutta jos mä kuvittelen olevan niin nainen, niin en mä ole silloin nainen. Miten Jerry voi luupata tätä koko ajan tätä samaa? Kuinka monta kertaa pitää sanoa, että sanoilla on monta määritelmää riippuen, mitä tarkoitetaan? Monta kertaa. Ei se ole tosissaan. Se on meemi, jätkä. Lokki J, voitko sä käydä please ehdottaa Jerrylle, että tulisi vieraaksi sun striimiin? Ei se, kun se perustuu siihen biologiaan, se yleisesti perustuu, se sana, niin mä en ole silloin nainen. Miksi sitten englannin kielessä on olemassa sex ja gender erikseen? Based. Tätä mä toivon, että Pavel olisi kysynyt silloin aikaisemmin. No se ei ole onneksi meidän ongelma. Ja ilmeisesti... No on, se meillä on jaettu yhteiskunta myös jenkkien kanssa. Itse asiassa voidaan pysyä lähempänä brittien kanssa. Suomessa myös käytetään aika paljon englannin kieltä. Meillä on yhteiset sosiaaliset määritelmät myös niiden kanssa, joten itse asiassa kyllä se on meidän ongelma itse asiassa, Jerry Lifts. Gender. Se ei ole aina liittynyt tähän. Se nyt lyötiin sinne. Mä en ole täysin perillä siitä asiasta. Okei. Okay. Mut kuulin nyt vasta, että se on aika tuore asia, missä kohtaa gender tuli sukupuoli. Se on totta. Aika tuoretta on, että me puhutaan nimenomaan sosiaalisesta sukupuolesta, se on aika tuoretta. Sen takia, koska todennäköisesti mitä modernimpaa tiede on, niistä todennäköisemmin se on oikeassa. Tai jotain semmoista, mitä me huomataan vuosikymmen toisensa perään, että tulee jatkuvasti korrektimpaa tiedettä edellisen tilalle, se on totta. Kieliteet on ihan samanlaisia. Keskustelu. Se on ollut jo aika pitkään, niin kuin ylipäätään. Mikä on pitkään? Mä mainitsin sulle ylipäätään, että
kun sä viime livessä siis ihmettelit, että onko transihmisiä ollut aina olemassa, ja mä painotin sulle, että on. Ja on jopa kirjoituksissa puhuttu siitä, että ei koe olevansa niin kuin, niin kuin siis eurooppalainen niin kuin, johtaja, josta kirjoitettiin, niin puhuttiin, että hän ei kokenut olevansa mies tai nainen. Ja me puhuttiin silloin jo sukupuoli-identiteeteistä, vaikka meillä ei ollut sitä sanaa. Ne on olemassa, vaikka me ei tiedetty, samalla tavalla kuin Mount Everest oli olemassa, vaikka sitä ei löydetty. Based. Joskus, se on tähän keskusteluun irrelevantti, koska ei. Tämä on mitä Jerry tekee, vitun pelkuri. Joka kerta, kun tulee esimerkki, mikä on sille vaikea, niin sanoo, se on irrelevantti. Niin tämä on 100%, vaan ja ainoastaan cope. Niin tämä on 100% relevantti esimerkki. Sukupuoli-identiteetti oli olemassa ennen kuin meillä oli käsitettä sukupuoli-identiteetistä. Transihmisiä oli ennen kuin meillä oli käsitystä transsukupuolisuudesta. Mies ja nainen oli olemassa jo ennen kuin meillä oli käsitettä miehestä ja naisesta. Ihminen oli jo ennen kuin meillä oli käsitettä ihmisestä. Mount Everest oli olemassa jo ennen kuin meillä oli käsitettä Mount Everestistä. Tämä on 100% relevantti verrokki ja esimerkki. Tästä ei voi vetää mitään muuta kuin, että tämä on relevantti esimerkki. Ja Jerry on silleen, että tämä ei liity asiaan millään tapaa. Joko Jerry on pelkuri, tai sitten se on taas tyhmä, se ei ymmärrä millä tapaa. Ei niin kuin... Moro, Pavel. Mun ongelma on vaan se, että ei ole sille, sen naisen sanan alle yritetään nyt tunkea jotain, mikä ei ole nainen. Se on mun ainoa ongelma siinä. Sä et edelleenkään itsekään tiedä, mitä se naisellinen tarkoittaa. Miten sä voit sanoa tietävä, mitä nainen tarkoittaa? Me tiedetään sun määritelmistä, että sä et tiedä, mitä nainen tarkoittaa. Sä et ole varma siitä, oot sä itse mies. Jonka jälkeen nainen on, joko se on mies, joka kuvittelee vaan nainen, tai se on myös aito nainen. Niin ei se toimi. Aito nainen. Miksi käytät sanaa kuvittelee eikä kokee? Kokee voi olla ehkä kivempi. Olisiko se niinku, myös niinku oikea sana? En mä tiedä, onko siinä merkitystä. Jos sä koet, niin sä myös kuvittelet. Mä koen olevan... Kuvittelu ja kokeminen on terminä kaksi erilaista. Niitä käytetään eri konteksteissa. Kun mä luen kirjan, niin mä koen tarinan. Mä en kuvittele sen tarinaa, vaikka mä kuvittelen aktiivisesti kaikkia niitä asioita päässäni, mitä siinä kirjassa tapahtuu. Mutta mä en silti kuvittele, että mä oon lukenut kirjan. Mä oon kokenut kirjan. Niin kun tässä nyt tullaan se, että Jerry puhuu jälleen kerran siitä, että sanoilla on merkityksiä. Meillä on sanoja sen takia, että meillä on yhteinen merkitys niille ja me ymmärretään, että mitä me tarkoitetaan. Sitten jäbä ei oikeasti itse ymmärrä termistöä. Niin kun ajattelee, että kuvittelu ja kokeminen on sama asia. Niin kun Jerry on viimeinen ihminen, jonka pitäisi puhua siitä, että miten sanoilla on merkitys, koska niin kun Jerry ei handlaa sanojen merkitystä. Moni koira. Voin kuvitella olevan koira. En mä näe siinä hirveästi eroa. Mikä se ero on? Okay. Ehkä se on pehmeämpi, sitä voisi käyttää. Mä en tiedä, mitä tästä, onko sulla jotain vielä kysyttävää. Mä en muista, onko meillä joku jäänyt keskustelematta nyt, mutta me tulemme olemaan eri mieltä. Mä kysyn vielä sen, mä en jaksa kysyä sitä, mikä on nainen. Sen takia, koska sä otit nyt revanssissa otit selkäsaunan, Jerry. Sen takia sä et jaksa kysellä. Se on hyvä, että Jerry on kanssa, että mä en jaksa kysellä. Niin kuin se on se, mitä sanoo silloin, kun se saa liian vaikeita vastuksia. Ja sen ulkopuolella se on silleen, mua turhauttaa, kun mä en saa vastausta. Niin kuin ymmärretään, että Jerry on se ihminen, joka ilman mitään provoomista hankkii keskustelukumppaneita aiheelle, mikä on nainen. Ja nyt se on silleen, mä en jaksa kysellä. Silleenkin, shut the fuck up. onks tääkin, kun ihmiset on, kuten Pavel, vähän selvästi terottanut retoriikkaansa, onks tääkin Jerryn etsitään vastaus, mikä on nainen? Jotain, minkä se lopettaa vähin näin, niin sen takia, koska se tajuu, että okei, nyt on ollut samana päivänä kaksi kertaa, kun ollaan puhuttu aiheesta, se molemmilla kerralla on saanut selkäänsä.
Lopettaaks, tuleeko mulle ilmoitus Jerryltä sunnuntaina, tai kun mä kysyn sunnuntain Jerryltä, että Jerry, mitäs me jutellaan ensi viikolla, niin sanooks Jerry mulle, että joo, ei se jaksa enää käydä näitä keskusteluja, koska ne kiertää kehää. Onks tää se vastaus, minkä mä saan lopulta Jerryltä sit kuitenkin? Että se tajuu, että itse asiassa mun ei kannatakaan, että mä en ollut valmis tähän. Nämä ongelmaa siinä, että sen sanan alla on aito nainen ja on transnainen. Sä et näe siinä mitään ongelmaa. Niin, siinä on niin kuin siis biologisesti, kyllä. Eikö Jerry ole sanonut, että tämä tulee Matt Walshilta? Kyllä. Ja se oli hullu asia myöntää, niin kuin aivan käsittämätön asia myöntää. Mä ehdottomasti siinä kohtaa, jos mä ikinä päädyn oikeasti juttelemaan Jerryn kanssa, niin mä ehdottomasti haluan jutella sen kanssa vähän Matt Walshista myös. Ehdottomasti. Se on hullu myöntää jotain tuommoista. Niin kuin Matt Walsh, joka on hyvin, hyvin tunnettu siitä, että se nimenomaan griftaa just tällä aiheella. Jos jätetään kaikki muut griftit ja niin kuin, ymmärretään Matt Walsh toki griftaa, se on jotain, mitä fasistit tekee aktiivisesti, niiden täytyy griftaa, että ne joku kutsuu sitä populismiksi, mitä ne tekee, mutta niin kuin Matt Walsh niin kuin on omilta taustoiltaan, se on vähintään fasisti, että niin kuin mulla on ehdottomasti paljon kysymyksiä Jerrylle siitä, miksi sä tykkää tästä jäbästä, minkä takia sä kopioit tätä jäbää. Mulla on itselläni semmoinen teoria, että mistä idiotismi on peräisin, on siitä, että kun idiootti on ainoa, joka voi pitää toista idioottia fiksuna, niin meillä tulee semmoinen loputon letka siinä, miten idiootit vaan ihailee muita idiootteja. Tässä me ollaan tilanteessa. Jerry ihannoi Matt Walshia. Ja Jerryn fanit ihannoi Jerryä. Ja joku sanavalmis Jerryn chattiläinen on joku semmoinen, jota Jerryn ujompi chattiläinen ihannoi. Ja sitten meillä on loputon, meillä on ikiliikkuja pystyssä, kun idiootit on toistensa peräisyllä ja saattiin fiksu. Ja niin kuin tämä on jotain semmoista, mikä kulkee läpi sukupolvien. Minun isä oli niin viisas. Tosiasia sun isä oli tunnevammainen, väkivaltainen, masentunut juoppo. Ja niin kuin tätä kestää 200 vuotta, ja 300 vuotta kestää tätä, ja aina perheen miehet on silleen, mun isä oli viisas, vaikka isä on aina samanlainen vitun ihmisperse. Se on mun teoria, se on mun vahvasti sosiologinen teoria siitä, että miten meillä voi olla idiootteja. Biologinen aine ja sitten henkilö. Mä käytän sanaa aito nainen, koska se on edelleen meidän kielessä naisen määritelmä. Aito nainen ei ole meidän kielessä. Mä oon biologinen. Niin, siis biologisesti näin. Ehkä mä käytän semmoista kieltä, närästyttää. Mä käytän semmoista kieltä, mikä ei särähdä ihmisten korvaan, koska tää on niille niin herkkä aihe, ja mä haluan, että niillä ihmisillä, kenellä on jo haasteita yhteiskunnassa, joka ei hyväksy heitä. On ihan never heard Matt Walshista, Lockie J vastaa, että mulla ei ole tätä jenkekulttuurisotorissa, kenen on varmaan vähän niin kuin kräkkiä, että ihmettelee, jos näitä nimiä Suomessa tiedetään. Joo, ei kukaan Suomessa tuppaa tietää, kuka on Matt Walsh, paitsi tietyn tyyppiset ihmiset. Ja ne on joko niin kuin minun ja Lockie J:n kaltaisia ihmisiä, jotka on sille ei vittu, tämä Matt Walsh. Tai sitten on Jerryn kaltaisia, jotka on silleen, wow, tämä Matt Walsh. Tämä on niin kuin kulttuurisodan kaksi osapuolta. Minä ja Lockie J, ja sitten Jerry ja kumppanit. Ja sitten Jenkeissä se on Matt Walsh ja Alexandria Ocasio-Cortez. Tällaisenään niin mä en ole se, joka aiheuttaa heille mitään hätää tai epämukavuutta. Minun mielestä, sori jäppäämisestä, minun mielestä vastauksen sun kysymykseen, pelkäät sä jotain, että sä vahingossa menet transnaisen kanssa sänkyyn? Mitä sä pelkäät tässä? Siinä on mien pelkää mittää, sanoi äitini, kun Aragorn kysyi Eowyniltä, neito, mitä te pelkäätte? Se voi olla yksi, se voi olla toinen, voi olla se, ne vessaongelmat, ei lähdä siihen. Kolmas on se urheiluongelmat. Neljäs on periaatteessa
jo periaate, että meillä on oma sana sille, mikä on aito nainen. Tai sitten me ruvetaan tuolla kadulla puhumaan vain biologisista naisista, kun me keskustellaan aidosta naisista. No siis niin. Sulla on aivan täys vapaus puhua biologisista naisista. Kuka ei ole viemästä vapautta sulta? Se, mitä me ollaan sanomassa, on, niin kuin, että sun on turha puhua naisesta, jos sä tarkoitat biologista naista. Koska niin kuin, se on epäselvää viestintää. Mene vaan kadulla juttelemaan naapuripenan kanssa biologisesta naisesta. Jerry, voidaan heittää yläfemmat jossain vitun Salen parkkiksella olla silleen, hey, by the way, go biologiset naiset. Ja voidaan olla se, yeah, let's go. Ehdottomasti voidaan tehdä niin. Ei kukaan sitä kieltämässä. Antaa palaa. Sitten seuraava ongelma. Mulla olisi pääongelma, mutta jättää se viimeiseksi, mutta huomaa, että on väsynyt. Mm-hmm. Ehkä se tulee. Tai kännissä. Mut siinä oli aika liuta niitä. Lapset. Niin, lapsien hämmennys. Lapsien hämmennys. Mä sanon tän joka kerta, ja mä todennäköisesti tuun sanottani joka kerta. Mut lapsien hämmennys on pysyvää, jatkuvaa, ja se helpottaa vasta sitten, kun on vanhempi. Se, että lapsi hämmentyy yhdestä asiasta lisää, ei tapa sitä. Jos tappaisi, niin kaikki lapset olisi kuollut. Koska mun mielestä on äärimmäisen tärkeää, että kun puhutaan naisista ja lapset puhuu edelleen, niin sitä varmaan vielä kauan puhuu. En mä usko, että tämä oikeasti tulee muuttumaan missään kohtaa. Mutta että se nainen on se aito nainen. Miksi se on niin tärkeää? Nämä on pakko erotella. Miksi ne on pakko erotella? Ne toimii. Silleen kieli toimii? Ei. Kieli ei toimi silleen, että ne on pakko erotella. Kieli toimii silleen, että se on mahdollisimman selkeätä. Jerry lifts. Mutta vaan silleen, se on miten kieli toimii. Niin no, sano tuo lapsen, se lapsi on hämmentynyt. Vihatko sä Jerry lapsia, kun sä olet, että lapset hämmentyy? Täysin eri asia. Nainen, joka on aito syntynyt nainen, ja nainen, joka nainen, transnainen, joka on silvottu. Ei transnaiset tarvi olla silvottu. Se on niin kuin ensinnäkin, onko mä silvottu, kun multa on leikattu sappira? No ei, mulla tehtiin leikkaus. Mä oon silvottu sen takia, koska mä viiltelin back in the days. Se on enemmän sitä silpomista. Niin se, että joku menee kirurgiseen toimenpiteeseen, se tarkoittaa, että se on silvottu. Kelatkaa lapsi, joita leikataan kitarisat. Vittu, mun lapsi silvottiin tänään. Muutettu naisen kaltaiseksi. Miten silvottu ihan nyt? Joo, siis... Esimerkiksi, siis sä varmaan tiedät, miten ne operaatiot, miten ne tapahtuu. Se on... Kyllä. Samalla tavalla kuin kaikki muutkin kirurgiset operaatiot. Joko paikallispuudutuksessa tai nukutuksessa, steriileissä tiloissa, ammattilaisten toteuttamina. Silleen, että lopputulos on parempi kuin se, mitä oli ennen lopputulosta. Kyllä. Se on just se. On melkein transmiehellä. Pahempi. Melkein transmiehelle pahempi. Miksi? Jerry sanoi, että todennäköisesti sen takia, kun sä ajattelet, että se suojelee naisia sanomalla, että transmies kärsii. Niin sitten taas toisaalta niin kun Jerry tekee niin kun itsessään retorisen virheen siinä, että se on nyt alkanut puhua transmiehestä tässä kohtaa. Jerryn fanit ei tykkää siitä, että se sanoo transmies, koska ne kokee sen, että Jerry antaa tästä kannatusta tälle haitalliselle sukupuoli-ideologialle. Tämä on niin kun Jerryltä on jo tappio puhua transmiehistä. Mä voin elää senkaan. Käytä tosta silvottu, niin sitten se, että sä käyt lääkärioperaatiossa. Mä ajattelen aina vain oonaa. No, teetkö niin minäkin? Niin minäkin. Ajattelenkin tässä nyt Oona. Niin minäkin ajattelen. Mä ajattelen aina ja vain Oona. Ajattelenkin tässä nyt Oona. Oh no!
Okei, kiitos. Eikö me saatu tarpeeksi? Se aina kestää pidempään kuin mitä mä odottelen. Corner sanoo, oon tykännyt katsella sun streamevideoita, mutta näissä alkaa olemaan kyllä vähän turhan paljon samoja asioita toistamista. Mä oon täysin samaa mieltä. Mä hoen aivan täysin liikaa samoja asioita. Ja niinku, se ei ole asia, mitä mä teen mielelläni. Mä teen sen takia, koska asiat ei ikävä kyllä etene semmoista tahtia kuin mitä mä toivoisin. Esimerkiksi mä puhun sukupuolisidonnaisista kysymyksistä sen takia, koska asiat ei kehity. Mä puhun hallituksen leikkauksista köyhiltä, koska köyhiltä leikataan. Mä puhun siitä, että opiskelijat on velkaantunut, koska opiskelijat velkaantuu jatkuvasti lisää. Mä puhun hoitajapulla sen takia, koska hoitajapula ei lopu. Niin kuin, se on totta, mä hoen asioita, mutta niin kuin, mä elän siinä kulttuurissa, missä me ollaan. Jos mä lopetan näiden asioiden sanomisen, niin se tarkoittaa sitä, että mä en enää nosta esiin ollenkaan sitä, että meillä on näitä ongelmia. Mulla ei ole miljoonaa eri tapaa sanoa samoja asioita, kuten sitä, että Jerry on vähän tyhmä. Sut silvotaan myös. Mä käytän sitä voimasanana ehkä enemmän. Niin, mutta sepä se oli mun pointtikin, että sä käytät sanoja, jotka tahalteen ärsyttää näitä ihmisiä. Mä käytän käyttää voimaa. Elsluko, pääsin vasta nyt, mitä missasin? Sä missasit Oonan. En mä tiedä, ootko sä missannut muuta? Sanoin, että ihmiset ymmärtää, kuin kova touhu se on, miten pidetään transnaisella se naisen kaltainen värkki siellä. Sehän pitää käydä avaamassa aina välillä, koska se on avohaava. Ja sit miehillä otetaan tästä lihasta ja siitä tehdään käytännössä dikki, mikä ei toimi. Yes. Se on totta. Tänä päivänä rakennetut lerssit on surullisen toimimattomia. Jerry Parka. Jerryllä tulee paha mieli, kun se ajattelee kulli, joka ei toimi. Se on niin kuin ehdottomasti yksi sellainen asiakas, mitä mä suren tosi paljon. Jollain kulli, joka ei pelitä. Mä mietin sitä jatkuvasti. Ei ole paljon kamalampia asioita, mutta niin kuin sitten taas mä ajattelen sitä niin kuin hyvää puolta, että jos se joku haluaa kullin, joka ei toimi, niin kuin sitten mä oon silleen okei. Okay. Vähän niin kuin teettekö se koko ajan silleen, että hei, mä haluan ostaa pussin salmiakki. Mä oon silleen, hyi saatana, vitu innoittavaa. Mutta sitten taas toisaalta, jos se tekee sut onnelliseksi, niin mä voin kannattaa sitä. Mä oon siinä mielessä yksinkertainen ihminen, että mä kannatan mahdollisimman laajaa onnellisuutta kaikille. Se ongelma on mikä, jos tämä on paras hoito ja apu näille ihmisille? Se ongelma on siinä, että sä kutsut näitä kahta samana asiana kuin naista ja miestä. Se on se ongelma. Siis mikä on Jerryn mielestä avohaava pillu? Rakennettu pillu transnaiselle. Siitä Jerry tässä puhuu. Jerry on käynyt lukemassa jotain pelottelutekstejä siitä, että miten, mikä se nimi? Se ei ole vulvodynia, se on se kipeä pillusairaus. Se ei ole. Mutta se kun rakennetaan pillu, mikä ikinä sen nimi nyt olikaan, tämän operaation nimi, Jerry on käynyt lukea jotain pelottelutekstejä siitä, että millaista se on. Niin tosiasiaan, että sieltä puuttuu sellaisia tyypillisiä juttuja, mitä keskivertopillus on, kuten sen kyky vaikka kosteuttaa itseään. Minkä takia se vaatii ekstra hoivaa? Siinä kohtaa, kun se ollaan just leikattu, niin luonnollisesti se ei pelitä ihan samalla tavalla kuin siinä kohtaa, kun se on terve. Tämmöinen, että sitä joudutaan käydä avaamassa välillä. Niin varmasti on tilanteita, missä näin on päässyt käymään, koska joku ei ole niin sanotusti venytellyt pilluaan. Mutta niin kuin mä kannustan kaikkia tekemään sitä muutenkin, riippumatta siitä, onko kiinni kasvamisen mahdollisuutta olemassa. Tämä on nyt sitä, kun Jerry esittää, että sitä kiinnostaa. Minä vaan olen huolissani niistä ihmisistä, etkä ole, sä halveksut niitä. Mutta niin tämä on vähän sama, että kun sä esität, että sua kiinnostaa lasten hyvinvointi. Mutta sitten samaan aikaan sä oot silleen, kiusaaminen loppuu sillä, että kiusattava on erilainen. Silleen niin me tiedetään, että sä et ole tosissas. Me tiedetään, että sua ei oikeasti kiinnosta. Nämä on tämmöisiä juttuja, mitä sä oot oppinut. Kun sä oot ajattelut, niistä sulle hyötyy. Tämä on se, mitä griftaaja tekee. Mutta... Vulvoplastia, ehkä. Niin kuin mä selitin sulle, että kun minä puhun naisista, niin mulle tärkein on se identiteetti, koska todennäköisesti jos joku identifioituu, tai niin kuin, nämä niin kuin haasteet, mitä sä sanoit, niin kuin vessasta, mikä tarkalleen niin kuin tässä siis on vessa? Me just puhuttiin viimeksi unisex-vessoista. Joo, mä kuuntelin sitä livää.
Mikä ongelma siis on vessoissa? Sä et ole naisten kanssa vessassako? Siis mulla ei ole ongelma unisex-vessojen kanssa välttämättä. Niin, koska sulle ei ole palavaa halua raiskata naista unisex-vessassa. Se on tosi hyvä juttu, Jerry. Sä oot jalo ihminen. Se ei ole niinku, ehkä semmoinen väkisin pakottama. Mut naiset. Naisia säälittää naisten puolesta. Minä tietyn agendan takia, niin joo, mutta en mä näe sitä. Niinku, se on ihan se sama. Festareissa on bajamajat, mitkä on niinku, bajamajat. Eli mikä se ongelma nyt oli? Mutta se, että on esimerkiksi, no pukukopit, se on ehkä pahempi. Miksi? Eli vessat ei olekaan ongelma? Ei välttämättä, ei mulla välttämättä. Okei, eli pyyhitään se pois listalta. Joo, vessat voi monessa paikkaa olla uniseksi. Eli pukukopit on ongelmia? Joo. Miksi? Mikä se ongelma on, voitko vääntää rautalangasta? No siihen, tämä ei toimi tämä homma, että esimerkiksi tällä hetkellä eikö se ole niin, että jos sä vaan sanot, sun ei tarvitsisi käydä mitään hirveästi toimenpiteen. Korjaa, jos mä oon väärässä, niin Suomessa, jossa vaan identifioidut vaikka naiseksi. Mä oon aika varma, että sä oot väärässä. Niin kuin, ja vaikka et oiskaan, mä edelleen kysyn, mikä ongelma. Joku nainen ahdistuu. Okei, ketä kiinnostaa. Mä voin mennä pukukoppiin ja ahdistua siitä, että siellä on joku tosi iso ja karvainen mies. Mä voin ahdistua siitä kanssa. Jos se ahdistaa mä oon, niin sit mä en mene sinne. Sit mä oon se nolotyyppi, joka menee sinne vessaan vaihtaa vaatteet. Niin kuin, joo. Jos sua ahdistaa mennä pukkariin, niin no älä mee. Mä voisin mennä naisten pukkariin. Sä oot... Niin kuin... Onko kellään tietoa, mikä on Jerryn näkemys abortista? Jerry ei kannata aborttia. Tää on jotain semmoista, mikä on aivan 100% tulkittavissa siitä, että se suuttuu ylpeälle vassarille vastuuttomasta seksistä, vaikka ylpeä vassari ei sanonut harrastavansa vastuutonta seksiä. Jos sä pidät tätä ongelmana, mä en tiedä, koska mä en käy uimahalleissa. Täällä voi varmaan kommentoida, jotka käy uimassa speedossa. Jos me tiedetään molemmat, mikä on pukukoppi. Joo, mutta mä tarkoitan siis, että... Mä en vieläkään ymmärtänyt, mikä on se ongelma. Että tämä ei ole minulle aiheellinen ongelma. Minä käyn salilla ja en minä kysy, mikä on sun biologinen sukupuoli. Siellä on ihmisiä, ihan aivan 100% jossain vaiheessa on ollut transmies. Ja mua ei ole kiinnostunut pätkääkään, koska siinä on vaan, juu, halleluja. Jos sulla on tytär ja se käy punttisalilla ja se kertoo, että siellä on muuten kaveri. Jälleen kerran se tulee, juu, sulla on tytär. Se tikki ei ollut siellä, mutta se oli siellä. Ne oli pitkät hiukset, mutta todennäköisesti se oli trans. Mm-hmm. Se on. Tämä on kuin transfoobikko kysyy ei-transfoobikolta. Eikö sua haittaa tää vitun transu? Ja sit tää ei-transfoobikko sanoo, no miksi se haittais mua? Ja ai niin, älä sano tuota rumaa sanaa. Sekin vielä. Niinku vastaus tähän on itsestään selvästi Pavelilta, että no ei tietenkään haittaa. Jos niinku jollain heiluu, niinku, jos se haittais, niin Pavel varmaan ei itekään kävis pukkarissa. Ihan vain sulle. Haluatko avata tässä? Mä olen aika väsynyt. Haluatko avata, niin kuin, näetkö sä tässä, että niin kuin, että... Miksi Jerry ajattelee sitä transihmisten dikki heiluu, koska se on ainoa, mitä nää ajattelee. Ei nää kykene olla ajattelematta mitään muuta kuin transnaisia, joilla on kulli. Se on mitä nää ajattelee aina. Niin kuin, nää on niitä ihmisiä, jotka miettii sitä jatkuvasti. Me tämmöiset normaalimmat ihmiset ollaan silleen, joo, ihan sama. Ja nää on silleen, mut silloin kulli. Niitä ainoita. No aina näin, jostain sitten ylpeät heterot, jotka on semmosia. Häntä pahoinpidellään jotenkin tai seksuaalisesti ahdiskellaan. Niin kyllä, joo. Mä olisin heti yhteydessä sinne. Okei. Okay. Ja se johtuu siitä, että sä oot transfoobikko. Jälleen kerran. Niin kun, mulla on aivan se sama, istuuko mun vieressä joku, jolla on lerssi vai pillo. Niin kuin, jos kaikki on alasti, niin mä en oikeastaan välitä siitä, että kuka siellä on alasti. No, mutta entä jos on sun tytär? Sitten mä kysyn tyttärän, että tekikö sulla jotain pahaa? No ei, mutta se lerssi heiluu kyllä aika paljon. Sitten mä oon silleen, niin, no, jotkut heiluu enemmän kuin toiset. Että selviit sä asian kanssa. Tässä tullaan siihen. Tässä tullaan tähän niin kuin itsestään selvään transfoobiseen lähtökohtaan. Jerry ajattelee, että pelkästään kullin olemassaolo on ahdistettu. Niin kuin,
Jerry ajattelee. Jerrylle on itsestään selvää, että miehet ahdistaa naisia. Okei, se on Jerrylle itsestään selvää. Mikä tuntuu villiltä ottaen huomioon, että Jerry suuttuu mieskarhukeskustelusta. Mutta Jerrylle on itsestään selvää, että miehet on naisten mielestä ahdistavia. Mutta Jerry käsittää sen niin, että se riittää pelkästään, että on kulli, niin se on ahdistavaa. Jos nainen näkee transnaisen pukkarissa ja näkee, että sillä on kulli, mikä on aika harvinaista. Ihan vaan sen takia, että transihmiset tuppaa kärsimään semmoisesta asiasta kuin sukupuolidysforia ja piilottamaan näitä piirteitä itsessään aika paljon, jotka aiheuttaa heille sukupuolidysforiaa, kuten esimerkiksi transnaisella todennäköisesti se kulli. Todennäköisesti transnainen naisten pukkarissa piilottaa sen, että sillä on kulli, mutta ajatellaan tilanne, jossa tätä ei tapahtuisi. Jos nainen katsoo identtistä versiota itsestään, ainoa ero on, että se on pikkusen pidempi, ehkä pikkusen hoikempi, ja silloin roikkuu lerssi. Kattooko se nainen sitä transnaista, on silleen, tästä tuli muuten tosi ahistavaa, koska silloin kulli. Todennäköisesti ei. Todennäköisesti se nainen kattoo, sitä on silleen, okei, tää on transnainen. Ja sit se ei pelkää sitä, koska se tietää, että se on transnainen. Tässä me tullaan siihen, että naiset pelkää miehiä, naiset ei pelkää transnaisia. Okei. Mainitsen vielä, ettei jonkun tarvitse tulla itkemään siitä. No, mut joku saattaa ahdistua. No, sit mä, ihan sama. Joku ahdistuu siitä, että jollain naisella on kulli, niin okei, ihan sama. Okei. Siinä hän ahdistuu. Kuten mä sanoin, mä saatan ahdistua siitä, että joku mies on tosi iso ja karvanen. Se saattaa ahdistaa mua. Jos se ahdistaa mua, niin mä en mene julkiseen pukuhuoneeseen. Okei. Kysymys olikin sulle, että onko se sun mielestä fine? Ei tässä ole mitään muuta. Otetaan seuraava päivä. Sama henkilö tulee. Mitä ne heilujalkojen välissä? Mitäs sitten? Et sä vastannut kysymykseen? Mä vastaan sun kysymykseen. Eikö sä vastaa tohon? Toi on sen kysymyksen pointti. Se voi tapahtua kerran, hän ei välttämättä näistä. Se ei ole millään tavalla häiritsevää eikä väärin sun mielestä. Mä rehellisesti ehkä haluaisin miettiä vielä enemmän. Mä oon tosi väsynyt. Et mä ehkä haluaisin miettiä enemmän, koska mulla ei ole lapsia. Ja mä haluaisin vastata niin, että mä olen miettinyt. Ja mä olen ottanut molemmat osapuolet huomioon, että kaikilla on turvallinen olla. Ja mun pointti tässä on, okei, no sitten kun siellä ei heilu mitään. Ei, mä en oo Pavel, mä oon Olli. Toi, jonka nimi on chatissa, Pavel, on Pavel. Okei. Okay. Tämän välissä, että hän on käynyt sen sukupuolikorjausleikkauksen, jonka sitten ok. Onko se sitten ok? Silloin me emme saa sitä tietoa. Mä en tiedä, että siellä on käynyt mies. Todennäköisesti se... Ei siinä, ja jos mä realistisesti ajattelen, niin en mä voi tietää sitä, ei se, niin kuin, se ei vaikuttaisi elämään millään tavalla. Mutta sen takia mä sanoin, että missä menee se raja, jos sä oot täysin naisen kaltainen, niin onko se sitten, en tiedä. Mutta tää on mun pointtikin, että niin kuin mä sanon, että sukupuolikorjaus on usein transihmisille tosi tärkeä osa, koska heidät myös hyväksytään siihen. Eli sitten kun sieltä tulee se pitkä hiuksen mies, jolla heilu edellisenä päivänä perjantaina ja lauantaina ei enää heilunutkaan, totta kai se healing process olisi pidempi, joo. Niin kukaan tytär ei tule sanomaan Jerrylle, että siellä heilui. Ymmärrätkö? Joo, se on sitten taas, mä en ole sitä pohtinut tarpeeksi. Vittu Olli, varastit mun vitsiin. Voisitko Olli kysyä Jerryltä, jos keskustelette, millä mandaatilla tuputtaa muille määritelmäänsä? Mä voin yrittää ja mä voin yrittää muistaa ja mä voin, jos se on jollain tapaa relevantti, niin saattaa hyvinkin olla, että mä kysyn, mutta niin kuin, it is what it is. Jotain saattaa ahdistaa, jos jollain on vaikka amputoitu jalka, mutta sekin on vaan sen ihmisen oma ongelma, ei sen kellä amputoitu jalka. Niin kuin mulla oli kaveri, jota ahdisti tyngät tosi paljon. Ja niin kuin, se oli hyvin tietoinen siitä, että se on sen ongelma. Ja sanoi, että, niin kuin, että silloin tulee paha mieli siitä, että se näkee, että jollain on vaikka just amputoitu tynkä. Ja se on niin kuin, sillä tulee semmoinen, että sillä tulee tärinät siitä.
Niin kuin se on niin kuin, oli tietysti semmoinen niin kuin korrekti, normaali ihminen, joka oli silleen, niin kuin, että se on mun ongelma, ei sen, jolla se on. Ja että niin kuin se on jopa ikävää, että mulla tulee semmoinen, koska jos se huomaa, niin se varmaan ajattelee, että mä oon ihan hirveä ihminen. Että niin. Milloin te juttelette Jellyn kanssa ensi viikolla, jos jutellaan, niin ensi viikolla. Me ollaan Jerryn kanssa sunnuntaina ollaan sopimassa asia kaiketi. Eli onko pukukopit ongelmia, jos sinne vahdistaa pääsee? Vahdista on transihmisten viimeistään ongelmia. Silloin, kun on korjannut sukupuolensa. Mä, niin kuin mä sanoin, mä en pysty tuon vastaan, mun pitää miettiä sitä. Tämä on jo toinen kuitenkin, eli kolmas oli mikä ongelma? Urheilu. Okei. Okay. No, me puhuttiin nyt oli esimerkki. Nyt oli italialainen paraolympiaurheilija. Hän on siis transnainen. Mm-hmm. Kisaa naisten kanssa. Onko reilu? Riippuu milloin hän on aloittanut korjauksensa. Mä en tiedä tapausta. Nehän on samasta tästä puhuttiin, oliko reilu, kun oli se nyrkkeilijä niin kuin ihan on näissä ensimmäisissä olympialaisissa. Ja sä sanoit, että hän ei saanut kilpailla naisten sarjassa. Hän on nainen. Hän on mä edelleen sitä mieltä, että me emme tiedä. En mä tiedä, Jerry, myöskään oot sä mies. Vitu pässi. Että sä tiedä itekään. Pitäisikö sun, Jerry, saada urheilla miesten kanssa? Ei mun mielestä. Mun mielestä susta tulee liikaa nainen mieleen. Biologinen nainen. Me emme tiedä. Me tiedetään hänen passi. Ei me tiedetä kenenkään biologista sukupuolta, ellei sitä erikseen tutkita. Niin kuin just on tehtiin sukupuolitesti. Niin mikä? Kromosomitesti. Onko meillä mitään todisteita, että tämmöinen testi ollaan tehty, että sille testin lopputulos on se, että sillä on miehen kromosomit? Onko meillä mitään näyttöä siitä? Se oli joku venäläinen media, joka nosti tämän esiin ilman minkäänlaista lähdettä. Mistä lähtien voi olla oltu silleen, että venäläiset on niitä totuudenkertoja? Venäläiset on aina niitä, jotka puhuu totta. Milloin meistä tuli niitä ihmisiä? Mutta hän on... Eli pitääkö sitten kaikki testauttaa? Kyllä. Näetkö sen kuvan, kun se hyppäsi olalle? Sitä ei siinä maassa... Mitä vittua? Jerri, ihan oikeesti. Kuka nainen tekisi? Mitä vittua tämä tarkoittaa? Se teki jotain ei-naisellista. Kukaan mies ei ottaisi häntä olalle hyppäämään. Ja pitäisi häntä vittua? Niin. Ja siellä on myös toinen videoklippi, missä joukkuekaveri taputtaa häntä rinnalle. Sen maan miehet ei tee niin, naiset. Okei, Jerry. Sen maan kukaan ei ole käynyt sukupuolen korjaushoidoissa myöskään. Oot transsukupuolisia sen maan. Se on todennäköisempää, että urheilukulttuuri tarjoaa mahdollisuuden taputtaa rinnalle, kuin se, että mikä algerialainen vai albaanialainen vai mikä ikinä olikaan. että se olisi transsukupuolinen. Tajuuko tämä jätkä oikeasti, miten vitun tyhmältä se kuulostaa just nyt? Se on silleen, urheilu on mulle se yksi tärkein juttu. Ja tämä on se, mistä se päättää nyt puhua. Näit sen, miten se hyppäsi olkapäälle. Se oli tosi ei-naisellista. Sitä taputettiin rinnalle. Ei sen maan kulttuurissa varmasti tehtäisi noin. Tajuut sä, Jerry, oikeasti, miten noloa tää on? Kyllä. Eli sinä nyt päättelet, onko hän biologinen mies? Joo. Kuvien ja videoiden perusteella. Kyllä mä. Mutta ei se ole trans, vaan mies, sehän se pointti on. Okei, tässä on tämmöinen lisäjuttu. Sä et myöskään voi olla siellä mies ja esittää naista. Sä joudut linnaa myös siitä. Okay. Tän tuo kadullakin, että onko tuo nainen vai mies. Okei. Okay. Mä voin olla täysin väärässä, mutta en mä ole siitä hirveästi puhunutkaan. Mutta mä pidän, että hän on mun silmiin ihan selkeä mies. Näin on. Mutta mistä sä tiedät sen, Jerry? Sun silmiin. Eli sulla on kokemus hänen sukupuolesta. Sulla on kokemus tämän nyrkkeilijä olympia kultamitalistin sukupuolesta, jotain semmoista, mikä ei perustu oikeasti biologiaan, vaan se on vaan sun kokemus.
me voidaan ymmärtää, että meidän kokemus muista ihmisistä saattaa olla niin kuin hyvin epäasiallinen ja niin kuin asiaan kuulumaton, koska niin kuin me tehdään tulkinta ulkopuolelta. Jero on silleen, mä voin sanoa, että se on mies, koska mulla on semmoinen fiilis, että se on mies. Mun silmään se on mies. Jerry voi näin tehdä, mutta Jerry ei voi antaa ihmiset itse sanoa, että mä oon mies. Eikö tämä ole vähän ironista? Jerry on parempi auktoriteetti kertomaan, mitä sukupuolta te ootte, kuin mitä te itse. Minkä lisäksi Jerry on ainoa ihminen, joka saa puhua sukupuolikokemuksesta. Ja se ei edes puhu omasta sukupuolikokemuksesta, vaan siitä, että mikä sen kokemus on jonkun toisen ihmisen sukupuolesta. Tää on Jerry sitä. Tässä tullaan nyt kuvittelun ja kokemisen eroon. Tää ei ole Jerry oikea kokemus. Tää on nyt sitä nimenomaan kuvittelemista. Sä kuvittelet, että se on mies, koska sä kuvittelet, että nämä jutut, mitä tapahtuu, todistaa sen, että se on mies. Tosiasia, että sulla ei ole mitään todisteita sen miehuudesta. Sä luit klikkiotsikon, koska venäläiset tuputti propagandaa, jota sä uskoit, vitun luopio suomalainen. Sä luit klikkiotsikon ja olit sen jälkeen takuu varma siitä. Tässä on ihminen, joka on ylpeästi väärässä. Olen hänen sukupuoli. Jos mun silmään Jerro on nainen, niin ei sit Jerrylle pitäisi olla siihen mitään sanottavaa nimenomaan. Niin kuin ihan tosissaan. Niin kuin, toi valittaja, toi oli niin kuin, se oli hyvä vitsi, mutta niin kuin se on 100% oikeasti totta. Jerry on nainen. Se riittää vaan, että on semmoinen fiilis, että se on oikeasti nainen. Tosiaan se, että Jerryllä on tosi vähän mitään vastattavaa tähän, koska Jerro on itse sanonut, että se ei ole varma sen miehuudesta. Et itse asiassa niin kuin mun täytyy tässä kohtaa sanoa, että se on aivan täysin korrekti alkaa sanoa Jerryä naiseksi. Mä en näe siinä mitään väärää. Jerro on itse sanonut, että se tarvii johtolankoja sukupuolen löytämiseen. Mikäli sillä olisi väärät kromosomit, se olisi nainen. Riittää, että on semmoinen fiilis, että joku on mies tai nainen. Jos te haluatte sanoa Jerry naiseksi, niin Jerrylle ei pitäisi olla mitään valitettavaa siitä, että olette silleen, musta tuntuu, että sä oot nainen. Niin kuin Jerrylle ei pitäisi olla siitä mitään valitettavaa. En tiedä. Identiteetti on sinun mielestä mies. Mä olen nainen. Niin. Mm. Ja tässä me päästäkin siihen, että hän on silti biologisesti nainen. Siinä mä et tiedä sitä. Siinä ei voi olla siinä, jos hänet todetaan johonkin muuhun kuin että hän on nainen, korjaa mun sanani. Siinä maassa ei saa korjata sukupuoltaan, siinä maassa hän on sitä synnytynyt siksi, mitä hän passissa on. Ja hän on nainen, hän kokee olevansa nainen ja hän kilpailee naisten sarjassa. Ja niin kuin jälleen kerran muistuttaisin, että hänellä on miehen kamppailuetu. Miehet voittaa aina naiset. No me voidaan myös huomata, että se ei ole myöskään voittanut aina. Niin kuin just, että se nyt voitti olympiakultaa. Se on ennen ottanut muilta naisilta myös turpaansa. Jotain semmoista, niin kuin mikä todennäköisesti ei uppoa tähän propagandaan. Niin kuin joku väitti mulle jossain aikaisemmassa striimissä, että se on voittanut kaikki sen ottelut. No ei ole voittanut. No eihän se ole voittanut kaikki otteluita. Niin kuin, eihän se vaan ole. Hänellä on jotain etua, mikä on hormonaalista. Kuulosti siltä, että Pavel sanoi seksi, lol. Yes. Tai sitten ei. En tiedä. Anyway, mä en ole puhunut siitä asiasta, koska me emme tiedä tarpeeksi. Niin. Mitä siitä puhutaan? En ole puhunut siitä. Sä et voi, jälleen kerran Jerry, sä et voi puhua asiasta ja sen jälkeen sanoa, että mä en aio puhua siitä. Voitte. Niin, mutta mun pointti on se, että sä pidät jotenkin tätä sellaisena, että se mitä jalkojen välistä, eli jos hänellä on jalkojen välissä ei heiluma, vaan reikä, näin niin kuin TikTok-sensuurina, niin sinä olet sellainen nainen. Onko näin? No silleen mä normaalisti toimin kyllä jo. Okei, saako hän sitten olla naisten sarjassa? Mun mielestä pitää, jos on joku epäilys, niin testata. Se voisi olla ihan hyvä kaikille nykymaailmassa. Kupa se maksaa, Jerry? Kaikkien joku vitun kromosomitestaaminen, se on syysä, että sitä tehdä kaikille. Se on ihan hyvä. Kuka sen maksaa, sinäkö?
Ei ainakaan meidän velkaantunut valtio. Eli siis niiden housut otetaan alas ja katsotaan, mitä sieltä löytyy. Mitä kromosomit saa testattu? Mitä sä oot yli viimeksi 70-luvulla ollaan tehty sukupuolen tarkastuskokeita, ja niin kuin se on ollut just tätä systeemiä. Näytä onko sun pillu vai kulli. Sitten vähän jotain verikokeita. Niin kuin mä oon ihan iloinen, että sitä tehdään tänä päivänä. Se on niin sanotusti aika epäasiallista. Okei, mutta mitä jos hänellä on kromosomeissa, mitä jos hänellä ei heilu jalkojen välissä, mutta kromosomien mukaan hän olisi miestä ulos? Tarkoitat mitä? Että hän on? Että hänellä ei olisi biologisen naisen kromosomit. Eli hänellä on. Silloin hän on mies. Mitä? Silloin hän on mies. Mutta eikö sinun määritelmä naisesta, että hänellä on kohtu ja hän voi synnyttää? Mä loppujen lopuksi mennään sinne kromosomeihin. Silloin kun me juteltiin Jerrykään ekaa kertaa, mikä on aito nainen, mä pyysin Jerryä kertomaan, minkä takia kromosomeilla on merkitystä. Jerry sanoi, että en mä perustele kromosomeilla. Niin se kelkka vaan Jerry kääntyy. Niin se kelkka vaan kääntyy. Jerry oppi uuden sanan, kromosomi. Ja nyt se on silleen, että niinku, ihan oikeasti, tää on 100% meemimatkuu. Jerry ei voi sanoa siis olevansa mies. Ihan oikeasti, se ei voi sanoa. Se ei tiedä sen kromosomeja, se ei voi sanoa siis olevansa mies. Ihan oikeasti, se ei voi sanoa. Pitääkö mun nimetä tää ei mies ja mies väittelevät sukupuolesta? Eli hetkinen, eli sinun mielestä henkilö ei ole nainen, jos hänellä on kohtu ja hän voi synnyttää sittenkään. Mikä XY-kromosomit omaava pystyy synnyttämään? Onko näitä? Mä en ole niin. Sale on. Mun käsittääkseen kyllä. Mun niin kuin en mene vannomaan. Mut niin kuin sit mä en myöskään välitä toisaalta, koska niin kuin se voi olla mikä tahansa kromosomi-yhdistelmä, ja sä voit silti olla kyvytä saamaan lapsia. Mä en ole idiootti. Niin perehtynyt, mutta mä haluan tarkentaa sulle, eli koetko sä näin, että se ei ole, eli ne on pelkät kromosomit, mikä määrittää miehen. Kolmella pitää kirjaa Jerryn kelkan muutoksista, tai sitten klippana yhdeksi videoksi, kuinka tää on ristiriitas. Se olisi muuten hyvä ottaa nimenomaan klippejä siitä, että miten Jerryn määritelmä sukupuolelle muuttuu. Se on totta, siitä tulisi kyllä vitu hyvä, mutta my god, semmoisen tekemiseen menee aikaa. Mä en tiedä, että onko mulla tarpeeksi pontta siihen. Miten naiset? Jos Jerry kieltäytyy lopulta juttelemasta mun kanssa, niin silloin mä lupaan, että mä teen sen. Että kannattaa Jerry miettiä, että tuleeko sieltä peruminen. Ei kannata perua. Ei. Mä oon aina sanonut, että voi mennä vaan tarkemmaksi ja tarkemmaksi, mutta me lähdetään sieltä, mikä on naisen näköinen. Ja sit voidaan. Olli, voitko info jotenkin yleisesti, kun sun Jerry väittely on, en voi missään sitä, kun kysyt Jerryltä hänen homoviiksistä. Mä ehdottomasti kyllä infoon siitä, älkää huoliko, jos mä muistan. Puhu sukupuolielimistä, sitten voidaan mennä koko ajan tarkemmaksi. Me saadaan testattua, onko hän aina vai mies. Onko hän Jerry, aras? Jerry, oletko mies? Olen. Mistä tiedät? Mä katson housuja. Joo, mutta jos hänkin katsoo housuihin ja hän näkee, että hän on nainen. Jos hän katsoo niin en mä tiedä, sitten turheilija. Pitää testata mun mielestä, että on tasaväkistä. Mutta se on mitään logiikkaa. Sä keksit aina säännöt peliin uudestaan. Aina kun tulee joku poikkeus, niin se on urheilijoista, missä pitäisi tasaväkisesti kisata. Ja nyt kun elämme maailmassa, missä pystymme näyttämään erilaisilta, mitä eri sukupuolta olevalta, mitä olemme, niin mun mielestä nyt voisi olla ihan hyvä aika, että varsinkin naisten urheilussa ollaan varmoja siitä. Siis, tästä ei pääse mihinkään muuhun kuin, että Jerry ei ole varmaamassa sukupuolestaan. Niin tästä ei pääse mihinkään muuhun. Niin se on etu. Ja se on epäreilu. Miten sä voit olla eri mieltä tässä? Mä en ole sanomassa, että mä olen eri mieltä, mutta me puhuttiin määritelmästä, mikä on nainen, ja se koko ajan muuttuu, koska tulee poikkeus. Ei muutu, vaan koko ajan siis mä oon tästä monta kertaa sulle. Ei kun Jerry, se on nimenomaan muuttunut. Sen takia mä esitin tämän mun tämän mun uhkauksen siitä, että jos sä tuu juttelemaan mun kanssa, niin mä klippaan kaikki sun määritelmät sille, mikä on nainen. Huono.
Eihän se minkään muutu. Se voi, mä pystyn vaan menemään tarkemmaksi, jos mun pitää määritellä jotenkin. Ei, mutta sä menet tarkemmaksi, kun sä menet kromosomeihin. Mä en usko, että Pavelina jaksaa mennä tähän aiheeseen, mutta niin kuin, jos sä menet kromosomeihin, niin me tiedetään, että se ei ole riittävä määritelmä. Niin kuin, me tiedetään, että se ei ole. Me tiedetään, että sä menet tarkemmaksi ollenkaan. Sä menet jatkuvasti epätarkemmaksi. Sä oot nyt mennyt niin epätarkaksi asti, että sä voit katsoa housuihin ja silti nähdä siellä kullia, silti olla silleen, mutta mä en ole edelleenkään varma. Sä menet koko ajan epätarkemmaksi. Naisen naaraspuoliseksi ihmiseksi, ja se on siinä. Niin, mutta nyt kun me nähtiin tapaus. Mikä naaraspuolinen, niin sit sieltä voidaan taas rupea. Eli sinun mielestä se ei vielä välttämättä riitä todentaa, että on nainen, jos hän katsoo housuihin ja näkee, että siellä ei heilu. Kyllä vai ei? Riittääkö se, että olen nainen? Yleisesti ottaen se riittää, kyllä. Mutta jos epäily esimerkiksi selkeästi voimassa ulkonäössä. Eli jos joku nainen on vaan liian vahva, jos joku nainen vaan on vahva, tai silloin maskuliinisia piirteitä, niin silloin ihan ok sanoa, että se on mies. Niin kun jälleen kerran ymmärretään, että tämä nyt on vaan transfobia. Ja niin kun lisäksi tämä on myös misogyniaa. Niin kun jälleen kerran mä vedän myös senkin kortin tähän, että tämä on myös todennäköisesti rasismi. Ja se on jäbä, joka tulee jostain Lähi-idästä, mistä ikinä tuleekaan. Ja silloin erilaiset kasvopiirteet kuin keskiverto valkoisella skandinaavilla, niin porukka on silleen, että se näyttää mieheltä. Silleen niin kun, voidaan vaan olla silleen, että se on vaan vähän erinäköinen nainen. Meidän ei tarvitse olla se, että se näyttää mieheltä. Ja sitten se on vahva. Niin, se on vahva nainen. Niin. Välillä käy niin, että naisetkin on vahvoja. Pitäisikö meidän alkaa niin kuin tässä lähteä bännäämään joka vitun ainoa kultamitalisti, koska ne oli parempia kuin muut? Pituudessa. Me ollaan myös hyvin eri ruumirakenteellisia. Tai sitten jos meillä on jotain häiriöitä toiminnassa, mitä meidän pitäisi olla miehenä tai naisena esimerkiksi siittämisessä. Tai eli jos ollaan virtsateinfektio, niin se ei saa olla urheilija. Mitä mä nyt ymmärrän? Tai synnyttämisessä, lastensaannassa. Niin silloin voidaan katsoa. Mutta eli, jos joku, jos naisurheilija ei ole hankkinut lapsia ja se ei ollut ikinä raskaana, niin meidän on syytä olettaa, että se on mies. Sitäkö sä nyt, Jerry, sanot? Mitä vittu tässä tarkoittaa? Ei se riittää. Jerrillä on kyllä monia häiriöitä toiminnassa, se on totta. Se on ironista, että tämä ihminen, jolla ei pää toimi, puhuu siitä, että muilla on häiriöitä. Koska mutaatioita tapahtuu, virheitä tapahtuu, mutta yleisesti me tiedetään, millainen on nainen, millainen on mies. Ja se on kaikki oikeastaan, mitä siihen tulee. Ei tämä ole hirveän vaikea. Se on hirveän vaikea ottaa huomioon, että sä et tiedä, että oot sä mies. Pavel tietää, sä et tiedä. Mä en oikeasti, mun piti käydä nopeasti 5 minuuttia, täällä on 760 katsoja yhtäkkiä, me jankataan samasta aiheesta. Sä lähdet jälleen kerran karkuun, kun tulee liian vaikeita kysymyksiä. Saman päivän aikana Jerry karkaa 2 kertaa samaa aihetta. Joo, se on aina tällaista. Se on aina näin. Mun ei todellakaan pitänyt nyt, kellokin on, mitä kello on? Ei pitänyt nolata itseäni. 15 yli 10. Yes. Joten, kiitos. Mä halusin vaan selventää sen proteiinijutun. Tähän meni. Ei se mitään. Jerry, sä voit lukea proteiineista mun kirjasta. Mä voin laittaa sulle pusuilla ja signeroksilla. Lupaatko sä laittaa? Mä pyysin ja sä sanoit, että mun pitää ostaa se. Joo, niin pitääkin. En mä sulle lähteä. Ei, läppä. Mä voin lähettää sulle, mutta kato, sun pitäisi antaa sun osoite, mitä sä et ehkä halua tehdä. Katsotaan, jos mä otan muu osoittaa. No niin. Hei, palaillaan. Jerry antaa Pavelille joku sen äidin osoitteen sen sijaan, että se viitti sata oman. Mitä Jerry pelkää? Jos Jerry pyytää, mä sanoisin Jerrylle, Jerry kirjoittaa kirjan ja Jerry sanoo, että mä voin lähettää sun laita osoite. Kyllä mä laittaisin Jerrylle mun osoitteen. Mikä tää on, että niin kuin Jerry puhuu Pavelista, niin kuin Pavel olisi semmoinen, tässä on Jerryn osoite. Niin kuin Pavel olisi se, joka doksaa ihmisiä. Niin kuin vakaa ja vakavasti otettava yrittäjä, aktivisti olisi se, joka doksaisi Jerryn. Kiitos. Moi. Joo, eli tosiaan on tämä kirja ja se paljastaa, se on eläintilallisten. Kiitos, ostakaa Pavelin kirja. Nyt mä kiinnostaa se toinen väittely. Aiheena. Jos Pavel on edelleen chatissa, niin voitko kertoa, mikä tämä väittely on?
Jos on joku, joka tietää, niin voi kertoa mulle, mä tiedän vähän mihin varautuu. Nyt mä laitan vauhtiin.